Perkele. Oikein hyvää sunnuntai-päivää. Se olkoon Seikkailusunnuntai. Ja tänään pelataan Technobabylon. Babylon is burning down. Slowly but surely. Ja siellä kuunnellaan teknoa. Teknon hän teki Franz Gügermeier Saksan maalla, kun heitti rumpukoneen seinään. Siitä syntyi tekno. Kuuluuko pelin musiikkia? Kuuluuko Petrin ääntä? Näkyykö pelikuvaa? Kaikkea semmoista. Hei vaan kaikille. Hei vaan kaikille. On muuten 5/5 peli. Alright. Itsehän en tiedä tästä mitään. Muuta kuin, että tää on Vadid Eye Gamesin peli ja näyttää maagisen upealta. Se on se, mitä mä tästä tiedän. Teknovauvalon. Kyllä. Hyvin kuuluu kaikki. Okei. Se olisi niinku yhden klikkauksen päässä huiman seikkailun aloitus. Hui, miten jännää. Mutta ennen sitä kuunnellaan pieni sävelmä Beatles-nimiseltä orkesterilta, jonka itse tässä väännän äänirasiasta ulos. Pieni hetki.
Eikö ollutkin kaunis yesterday? Formulat! Miten siellä on formulat mennyt, Jalmar Siili? Okei. Ui. Technocraft Games. Synkän näköinen tulevaisuus jotenkin. Oi, punatukkainen nainen. Mä sytyn. Looks like you found the place. You're sure this is the one? I'm positive. Lava Sesame. Goes by Magdala in the trance. There's a big gap in the records, and it's shaped exactly like her. I thought you said he put a lot of effort into it. They've been hiding her activity, but weren't covering up their own work very well. If they did, then Pääkipeä. How are the headaches? won't be a problem for much longer. You understand the plan? Sarudak! 20 kuukautta putkeen retkoissa. Kiitos todella paljon. Mucho arigato. After all, I've been planning this for years. Technobabylon. Peliään liian kovalla. Onko? Ruuvaillaan niitä kohta. Technobabylon. Jos on suppari, niin jyrisis koko talo oli kyllä niin vahvat jytinät tossa. Prisoner of Consciousness. Mä varmaan tästä vielä. There's nothing like being in trance. Kärjestään nyt tää Of abstracts and intellect, of tangible thought, where every part has been crafted by an individual soul. Panin sitteko. It's the purest form of contact a person can have, mind to mind. It's the pinnacle of human achievement. Some might say that achievement in the physical world is somehow more meaningful. To them I say, join the future or be surpassed by it. Within the trance, we are millions of minds Trance. But even as far as we've come, there's still one serious flaw. Its reliance on the real world as its backbone. And disconnections. Damn. Onks mä tää tyttö? I'll just go and speak to the building manager. It's not like there's anything to be afraid of out there. Let's get this over with. Am I this girl? Yes, I am. Okei. Noin. Lähdetään siitä. Morjesta Miss Nortikka, morjesta Ruttokoira. Morjesta So Ninja! Okei, mitä siitä äsken? Mitä siellä luki, että jotain? Select trance to disconnect. Morjesta Asseli! Porkkanamainen nainen. Oranssi iho ja Better go and talk to the building manager. Se oli kato... Oi! Ouch! Nätti nainen. Nainen on komnut ovea. Tuo tippuu tuon mähmää pöydältä lattialla. I guess the door's broken too. DP-Zellikin siellä, hei vaan DP-Zelle. Contact manager. Tuolla katossa, näettekö kun noi valot vilkkuu, vähän niinku meikäläisen modemi aina. Valot vaan vilkkuu. Morjesta Juba. For the first time that you can remember, the prospect of staying inside your apartment is frightening to you. Okay. Left click interact ja right click look at. Nah, I'm not that hungry. Mitä se on? I'm not sure when I got this out of the machine. It's still soggy though. Mitä se on? The NetGames trophy I won in '84. I don't know why I've still got it. I pretty much scrapped everything else to build the wetware still. 83 on ollut parempi vuosi kyllä. Onks tää modemi? Hei kato. Oi, naisen pää liikkuu. Ei liiku enää. Cookies! Niin tuollahan on vissiin food, aivan just joo. Tuollahan, mä huomasin, että tuolla luki jotain asioita. Mikä toi oli? Trance, joo, en mä halua transsia. Cables! Exposed fiber optics everywhere. I think they deliberately do this to make it less pleasant to live here. Pikajoulu, hyvää päivää. Grafiikat 5/5 on. Näis on aina näissä Vadetin peleissä. The large drain in the floor means that cleaning the room can involve as little as hosing everything down. Cheap is the way it's done in here. Niin kuin se nainen sanoo siinä Orange is the New Blackissa. Food machine.
The gaping black chute dominating the food machine's top half is where used trays and cutlery are deposited for recycling. The materials are melted down and vacuum formed into new utensils. Mitä meinaa utensils? Every time you order a meal. Utensils! Some places use metal utensils, but down here in the poor blocks, it's all just plastic. Se on semmonen tarjotin vaan. TARDIS Parties! No oikein hyvä päivä sulle sinne TARDIS! Ja Illidänkin siellä, hei vaan Illidän! Food Machine. Mitä me saadaan sieltä irti? Miksi tässä on kertoja ääntä? Mä en halua olla kertojan ääni. Protein Surprise. Proteiini yllätys kuulostaa ihan semmoista laakilta spermaa. Nutrient Complex. Sucrogelatin Complex. Gelatin. I want some gelatin in my system. Morjesta mämmi kunnia. Onko sitä 2015 vai 2014? Tää on tosi tuore. Food tray applicingly pops from the veijarikaan. Pops from the machine servicing slot completely empty. The pipes must be blocked again. Jompaa 21 kuukautta putkeen Retkuissa. Kiitos todella paljon, Janne. Arvostan suuresti. Mucho arigato. Ja Skofdo, oikein hyvää päivää. Myös sulle. Hey, I'm hungry. Picked up plastic tray ja plastic fork. Utensils on ruokailuvälineet, okei. Okay. Even if I could see out, it's not a nice view. Hundreds of other scanto apartments in the barrel. The darkness is supposed to encourage people to move out. Not me. Just makes trancing easier. Okay. It may take up the entire bathroom, but this still is totally worth it. By growing my own wetware at home, I'll never need to leave the apartment again. Unless something like this happens. Elikkä tää vaan niinku tyyli elää sinne transsissa lähes koko ajan. You remove the gelatinous clump of semi-organic wetware you've been cultivating in the still. It looks like it's grown enough to be usable by now. Wetware? Mitä tää? It's a homegrown lump of techno-organic wetware gel. It's for connecting my brain's wetware to the external systems. Alright. Saanko nyt on kreiti auki? Guess I'm not as strong as I thought. I'm not getting out this way. Protein Surprise, Glory Hole open slow. Morjesta Rudvini McDudvini, kyllä. Teknovauvalaa väännetään täällä. Notice! Even if I cared that much about the apartment's rules, the sign's fixed to the wall. Mitä siis lukee? Voitais. Tenancy rules. City housing support. This housing is provided as is by the City Department of Social Welfare, until such time as you are able to secure employment. Basic facilities are provided within. Since your stay is temporary, please do not damage. Temporary? I've been here for 2 years now. Raksa boy! 8 kuuta putkeen Retkoissa. Kiitos todella paljon. Arvostan suuresti. Kiitos. Mites täällä askarellaan? Morjesta vaan Miu. Täällä kuule askarellaan point and click pelin äärellä. It's full of blue overalls, the kind provided by the city to the employed. Unemployed, anteeksi menisin. Nyt un-sana jäi, niin koko merkitys muuttui. Made out of cotton paper blend. They are mulched and recycled into new clothing rather than cleaned. Ugh, no. Last time I reached into the pile, there was stuff growing in it. Silti rakkaihin pain, antoi keppiä pain. Jumala, tervetuloa takaisin Retkoissa ja kiitos. Kiitos todella paljon uudelleen subauksesta, arvostan suuresti. Thank you, man. Pääsitkö tonne? Door-paneeli. Sitten ei ole mitään. Still not working. Ei toimi. Apparently I can't just wait for the problem to fix itself. Can't rely on anyone else. The panel by the door also controls the apartment's net connection, call system, and thermostat, as well as the door's locking. If you could get inside it, you might be able to set off an emergency unlock. Pitäisikö meidän sillä tällä vähän alkaa ruuvailemaan? It broke. Ai. The flimsy plastic that the fork was made of wasn't up to the task of prizing the panel from the wall. With better quality tools though. Mikä tää on? Trophy.
Tekit! Morjesta mursu! Okei, nyt meillä on trophy. Mikäs trophy se on? The NetGames trophy I won in '84. I don't know why I've still got it. I pretty much scrapped everything else to build the wetware still. Voinks mä sen kanssa hyötykäyttää sitten? Disgust! Ventti. The vent cover above the door. It lets the air in and keeps the vermin out. Vermin out, okei. Okay. Herkullisen näköinen soppi. Tuolla kyllä helvetin siisti nukkua. Eikö oiskin? Vitsi miten siisti jos nukkua tollasessa pömpelissä. Ai saakeli. Tää meikäläinen syttyisi. Okei, joo. First puzzle is hard. This is hard. Hard of a puzzle. Notice door. Morjesta Kaaleppi, morjesta. Ja Papa Snarffikin on siellä, hei vaan hei. Satellite oli Vaditin oma tuotos. Tämä on Technocrat Games. Aivan, että Vaditti on vaan niinku julkaissut tämän pelin. Satellite oli kyllä ihan spot fucking on. Ihan vituiva peli. Tykkäsin kyllä kaikesta siitä. Grafiikoista, tunnelmoista. Osittain ääninäyttelystä. Se oli ihan hyvä. Missä mä näin täällä? Recycler. Saaks mä täältä mä vaan rämpyttelin. Metal. Miksi tässä on tommonen kielteinen? User safety settings unable to produce metal utensils due to danger of harm. Please consult our Automills AI for further information. Information! Hey, we're not children! How's the suicide rate? Mem eject. Picked up memory module. Okay. Fucking she-shell. Jotenkin pitää Hey, we're not... How's he... Joo, nainen nyt. Mitäs mä laitan sen siihen toiseen reikään? Laitoin sen yläreikään. Laitoin sen yläreikään. Unelma-asunnosta, että kuuluu hurinaa. Pitää olla pientä hurinaa. Jos se olisi liian semmoista niinku kliinistä, jos ei tulisi minkäännäköistä ääntä. Että se vaan olisi semmoista niinku äänetöntä, niin hyi, sinähän pää laukeisi. Auttaako puheen nukkumaan semmonen matala hiljainen puhe? Auttaa. Kyllähän se on. Puhehan on parasta nukahtamiseen. Yhdessä vaiheessa mä harrastin sitä, että mä aina laitoin televisiosta silleen niinku... Silloin kun ei ollut vielä mitään digiboksia. Mä laitoin television menemään tunnin päästä kiinni ja sit mä aloin vaan niinku pötköttelemään. Sitten mä olin nukahtunut, televisio sammui tästä ja aamu herää. Mut nykyään en oo enää... En oo vuosikausi itse asiassa tehnyt sitä silleen, että alkaisin nukkumaan johonkin mölinään. Täyteen hiljaisuuteen ja alan kyllä goisaamaan. Ai saakeli, Steamin statistiikkojen mukaan pelaa tällä hetkellä 2 henkilöä, Retku ja joku toinen. Helvetin pelattu peli, ihan saatanan pelattu peli. Miten mä pystyn ottamaan consult your Automills AI for further information? Hey, we're not... How's he... How can I do that? Kuinka minä voin sillä AIlle hölöttää? Kuinka minä AIlle hölötän? Oi, hyvä päivä, Hebrea. Kiitos todella paljon. 8 kuukautta putkeen Retkuessa, arvostan suuresti. Kiitos. Lukio-aikana tuli tehtyä TV-aistamalla samaa. Joo, mä en tee sitä enää. Tai siis loppu silloin, kun digiboksi-ajat tuli. Mun siinä digiboksissa, niin mä sain television kyllä sammumaan ajastimella, mutta digiboksi ennen mua ärsytti se, että se digiboksi oli päällä, kun aamulla heräsin. Mä lopetin vaan sen tekemisen sitten. Reaching your arm into the recycling slot can only end in tears. Juttu on kyllä. Niinku siis miten mä saan mun... Please consult your Automills AI for further information. Kuinka mä konsultoin Automills AI? Hey, we're not... How's he... Nainen. Hey, how's he...
Establishing connection. You feel a flow of new data as your wetware inveigles itself into the food machine system. Hey, what? How's he? No, sitä on nyt siellä. Jos mä laitan tän tänne. Ei vieläkään saa Hey, how's he? Tää nyt on kyllä paha puslehti tää alkuun. Palmukivi morjesta morjesta. Ja lakritsikin siellä, ei vaan lakritselle. Mun pitäis varmaan saada joku toinen systeemi. You've already successfully made a connection with the food machine. Better check your trans hub to see if it can give you... Aha! Jaa! Hey! This? Connection to the food machine. Oi, Animu. Hi, Animu. I'm Chefy, your interactive guide to THE Foods Auto Meal Sweets. What? Who are you? Who are you, and what are you doing in my food machine? Hi, I'm Chefy, your... We already had this bit. I'm the voice of your food machine. I'm here to help you make the most of your machine and all the delicious possibilities. And if there's trouble, I'm here to help you out. Luuranko, aina kesällä se loppuu. Mä en oikein lämpimillä ilmoilla tykkää käydä lämpimin, mutta nyt tälleen kun syksyt alkaa, niin sitten alkaa taas teet maistumaan. I don't like much your food. Why can't I put metal? Why can't I put metal in the recycler? It might be dangerous. At the request of... Danger! Texas sex danger. You've been limited to plastic utensils. But isn't plastic great? It's so easy to get clean. But what if I want something stronger, like steel? That heavy protein mash bends the fork sometimes. Sorry, no can do. Protein I'm not mash. just a chef. It's my job to keep you safe. Mut eiks niinku muovivärmeisihän tulee helposti kaikkia naarmuja ja viiltoja, niin sit jos niitä pesee vähän huolimattomasti, niin sinne voi jäädä paskaa niihin naarmuihin ja viiltoihin. How do I get trays and cutlery? Kyllä se metalli on silmissä parempaa, se on easy to clean. Humor me. THE's food machines have self-contained vacuum formers to recycle utensils. Just put your tray back in the machine when you're done with it. Okay, how do I shut you off? How would I stop you stopping me? I need a fork. Why would you want to do I need that? the fork. Don't you like me? I just want to make sure you're eating right. So, you object to me smashing you open? It takes some pretty serious damage to do that. I'm tough. Only qualified THE systems technicians can get me open. Looks like messing with your software is my best bet then. Wow, you annoy me. Will the machine work without you? Will the machine work without you? Hyvä peli kyllä. I had an accident. Ja The tuossa alussa machine will nyt dikkaa continue to täysin. dispense. We don't want you starving in an emergency now, do we? Okay. What kind of things can you make? Using THE's patented and proven protein fiber synthesis reserve system, I'm able to whip up some of the tastiest treats you've ever had. Like? Just you wait. Before you know it, you'll be having the most cost-effective food you've ever tasted. You're dodging the question. My recipe books are always getting bigger. My best friends at THE always come up with great new ideas. Everything from protein surprise to Nutri-Blood casserole. Kuulostaa herkullista. Don't be like that. Give them a try. THE. I don't like... I've had to live off your crap for 2 years now. It's bland, and it feels like runny puke. I have trouble swallowing, and every mouthful makes Virus, starvation HFA. that little bit more appealing. I'm sorry to hear that. Have you tried any of our new Niin se on recipes tummahainen kanssa, recently? tummahainen nainen. Let's look for some. Oliko se tummahainen? Oopsie, it looks like I can't connect. Don't worry, you can always use the memory cards in the machine to upload delicious new recipes. What's on your... What's on your recipe card now? On the menu today, Wasabi! we've got Protein Complex A11, Protein Complex E168, and for dessert, Sucrose Gelatin Complex C11. Sounds delicious. If you want something a little different, don't forget, you can always download new recipes for me to take a look at.
Korpisuturi 2, 11 kuukautta putkeen retkoissa. Kiitos todella paljon. Ai. Jätkä lähestyy siellä 12 kuukauden. You're really annoying. Know that? Jeez. Address all concerns regarding THE. Avatar to 862. Chefy to THE. Customer interactive regions. Will the machine Mä work käyn nää without kaikki you? läpi nää hommat. I had an accident. The machine will continue to dispense. We don't want you starving in an emergency now, Okei, tästä ei do we? kauheasti ollut nyt apua. Ciao. Bye! News. No connection found. On se ollut niin urheilu-uutisia, okei? Okei. Hajota se koko paska, mä haluaisin kyllä. The machine thinks for a moment then displays a message. User safety settings enabled. Unable to produce metal utensils. To change this, please seek administrator permission. Thank you for your cooperation. Hey, we're not children! How's he Oi! Koivarmella ai minä keppiä sain, kun halkoja hakannut päivestä kantanut. Ja aikuinen on enkä keppiä saa, olen oikea laulava veijari. Laulava veijari, Penanator. Penanator, kirjoitan oikein tänne ylös nyt. Kiitos todella paljon, 12 kuukautta putkeen retkuessa. Vuoden mies. Arvostan suuresti, kiitoksia. Vuoden mies. Herra. Tuo on kyllä mahtava jingle tuo, herran jestas. Tuo on ihan best. Hey, how's he Miksen pitää aina huutaa tuo? It won't come out, must be locked into place. Aha, nyt sitä ei saa enää pois. Niin, varmaan sen jälkeen kun mä laitoin sitä tahnaa sinne. Vetvareja. Jaa, mutta että. Okei, onpas nyt kyllä. Täällähän varmaan jotain pitäisi tehdä. Varasta Nipaniilos. Täälläkään ei oo mitään muuta kuin tuo. Täälläkin loppu nää. Why can't I put metal in the recycler? It might be dangerous, But that. I'm not. Ciao. Just tajusin. Mun pitää laittaa se trofi sinne reikään. Mutta tähän mä äsken yritinkin jo kyllä. Change this, please seek administrator permission. Hey, how's Hey, how's No mitäs... Oi! Mitäs mä laitan tämän tarjottimen tonne? Sinne meni. Mutta tää ei kelpaisi. Hey, how's Hei vaan Retres! Jaahans. Ei. Why can't I put metal in the recycler? It might be dangerous! At the request of Newton Civic Housing Services. you've been limited to plastic utensils. But isn't plastic Miten mä great? voin tän nyt It's so kiertää easy to tästä? get clean. But what if I Heti want kättelyssä something kyllä. stronger, like steel? That heavy protein mash bends the fork sometimes. Sorry, no can do. I'm not just a chef. It's my job to keep you safe. How would I stop you stopping me? I need a fork. No sama. Why would you want to do that?
Miten mä saan I just wanna administrator make sure you're eating right. permissionin? So, you object to me smashing you open? Känisee It täällä tää takes some pretty tyttö. serious damage to do that. I'm tough. Only qualified THE systems technician. Looks like messing with your software is my best bet then. Messing your software. You're really, really annoying. You know that? Address all concerns regarding THE. You're Address What's on your recipe? on the menu today. We've got protein, and for Sound. if you want, you can. Ciao. Bye. Onpa jännä kyllä. Mrs. Sesame, onks naisen nimi? Oh! Mandala. Ghostbustersissa mainittiin sana mandala. Mandala. Okei. Refresh inbox. Ai täällä pystyy ihan dalsimaankin. Mutta ei täällä ole kyllä mitään muuta kuin tuo. Joo, sit vasta kun mä pyydän, sit saa ehdotella. Mä haluun pelata yleensä mahdollisimman pitkälle silleen niinku omin naamoin. Morjesta Findextro. It's a homegrown lump of techno-organic wetware gel. It's for connecting my brain's wetware to the external systems. Voinko mä tunkea tätä tonne pikkureikään? Overly successful connections. Selvä. Onko tää tunkea jonnekin muualle? Näköjään. Tää on varmaan tän pelin gimmikki nyt. Okei, elikkä nyt kun me mennään tänne. Jos me nyt jutella jollekin. Jouhuttunen! Kato joo, nyt tää on tämmönen. Muodostu Forsooth, who would summon the guardian of thine abode? Who are you? I am the defender, the guardian, the knight. No threat shall dare intrude upon thy domain while I stand watch. Do you have a name? I do not wish to trouble my lady with such minute details. So, just Knight then. Whatever thy will, my lady. Tell me about yourself. Sentinel Systems Nightwear, a data and physical security product of Sentinel Systems, version 3.02. Licensed to City of Newton Housing Services. Okay. What do you do? What's your function? What I am the defender. I prevent intrusion upon thy forces. The physical and the etheric. I found you in the Doors terminal software. You're the apartment's network security, aren't you? Quite so. Trojans and malware, flee from my presence. But you also control the Doors security. A vital role, milady. None shall threaten the sanctity of your domain. What's with the knight in shining armor routine? Who is better suited to the role than a loyal defender of the realm? Okay, now tell me properly. My lady, thine own... Out of character! Following managerial reformation of Sentinel Systems, the company's theme was shifted to a feudal design. Has anyone ever told you to make it real tiresome real quick? Customer research has shown the knight image to be effective. 89% of customers associated with increased security and ability to solve threats. 67% associated with defense of a home in a professional manner. 55% found it more confidence-inspiring than Sentinel's previous mascot. Which was? The Sheriff. Following last year's New York police riots, public perception of such personnel diminished considerably. Totumi, puolen vuoden mies, kiitos todella paljon. 6 kuukautta putkeen retkuessa, arvostan suuresti. Kiitos. 6 kiloa karkkia. The door seems Oispa to be 6 kiloa stuck. Can you do karkkia. anything about that? Levittäisin lapselle. Attempting to operate door drive systems. Attempt 2. Attempt 3. It would appear the machinery of the door itself has become fatigued. The terminus is unable to compel activity on the door's part itself. The safety unlock would doubtless serve you well at this juncture. Can you use the safety unlock? I'm afraid I cannot. It must be unlatched physically. So, where is it? It lies behind the terminal. With sufficient armament, mayhaps thou shalt reach it. Gee, thanks. Ciao.
Fare thee well, my lady. My lady. Fare thee well. Okei. Missä muu voi lätkää tota wetwearia? Mistä näkis kauan kun on ollut Retkun kanavan tilaajana? Siis seuraajana vai? Wetwear still. The way out. Still standing in my way. Normally staying in the apartment would be ideal, but now that I have no choice about it. Mun tyylinen nainen. Kotona pysyminen on ideaalista. Voisi kreittiin peleillä tän kanssa. T-E-H-E. Careful, anything you drop down there could be lost forever. Okei. Onks mun tuohon paskaseen vaatekasaan käyttää? I'm likely to lose anything that goes in there. Ne on lokkereita! Tää on lockers! No mitäs sieltä löytyy? Nothing in there. No mitäs se keskimmäinen locker? I usually keep clothes in here. Looks like I need to go to the support office to get more printed. Se viime. Nothing in here. Ei mitään. Ai saa. Tyhjiä laatikoita. Cable. Exposed fiber optics everywhere. I think they deliberately do this to make it less pleasant to live here. Toi on mitään. It may take up the entire bathroom, but this still is totally worth it. By growing my own wetwear at home, I'll never need to leave the apartment again, unless something like this happens. Hoodlicious! Technobabylon, en ole kuullutkaan pelistä. Noniin, nyt sitten. Nyt sitten joo, en mäkään ite oo kovin pitkään ollut tietoinen tästä. Ja nyt ihan tosiaan ensimmäistä kertaa pelailen. Kovin kummonen juttu pitäisi nyt olla, mutta tää ei nyt vaan lähde tästä liikkeelle. Se ei pystynyt metallia resyklaamaan. To change this, please seek administrator permission. Hey, we're not... How's he... Plastic full. Niin tostahan tuon saa irti. Okei, no. Memory block. Miksi sen ton saa irti tosta? Okei, no en mä nyt sitä halunnut laittaa sinne takaisin. Jos ton ottaa pois, niin nyt menee vähän joogailee. Nyt mennään vähän joogaille, mitäs nyt tapahtuu? Ei täälläkään on muuttunut mitään. Voinko mä... Nyt mä pääsen... Joo, mä pääsen... Ciao. Bye! Bye! Yeah, boy! Hi there! Hey, you want this? Oh, I'm sorry. I'm afraid I can only receive updates from THE Food's home server. Do you take new data any other way? If you want to use new recipes, there's always memory cartridges. Just load it into your THE Foods unit and away we go. Sounds simple enough. Idiot-proof meals, that's our motto. Hey! I know! Mitäs Juko lautaa? Onko mitä? The seed colony of wetware already in the still will start to grow soon. It doesn't need any help. Okei. Ei täällä oikein ole mitään muuta, mihin mä lätkäisin tätä. Tuohon ruokaan katsomaan. The wetware won't form a connection with it. How's that gonna get...
Window, nah. The wetware won't form a connection with it. Kaapeleinkaan tee mitään. Tonne mä oon sitä lätkässy. Mitäs toi food machine? Saaks sitä sinne erikseen? Ei se on joka tapauksessa siellä. THE. Hölökyn kölökyn. Mitäs helvettiä mä nyt missä? Ventti. Se on venttiin. The wetware won't... Ei, se on sitä sinnekään. Okei. Möystään näitä. Ei. Memory block. THE. Tässä on nyt vielä jotakin mysteeristä. Silloin se misti järjestävä ääni sillä tolla, mikä se nimi nyt olikaan. Forsooth! Who wouldst summon the guardian of thine abode? Ciao. Fare thee well, my lady. It's way too big to copy onto a memory block. It's not compatible with it. I don't like copying my mail to external memory. Okay. If it stays in my head, they can't read it without a warrant. Alright. Onpas nyt kyllä. Cheffiä, niin sehän se oli. Onpas nyt kyllä vielä tässä näin nyt. Johan tässä nyt on. Kannata ruokaa. A food tray obliquely pops from the machine service serving slot. Completely empty, the pipes must be blocked. Hey, I'm hungry. Nyt mulla on taas toi, mut nyt ei tullut haarukkaa ollenkaan. Saaks täällä tuutta? Joo, ei. Se pitää laittaa se. Pitää laittaa se systeemi aina sinne. Pystyykö tuon tarjottimella tekemään sit mitään ihmeellistä? The wetware won't form... Onpas nyt perkele! Mitä sitä tehdä? Hey, Mitä helvettiä? Miten? Yksi vitun ruutu! Miten sä voit lukittaa mut yhteen vitun ruutuun? Se tonne venttiin yrittänyt vielä räpälää. I can't get a grip to open it. Not like I could fit through there anyway. Alright. Kyllä näin pieni runkoinen menisi helposti tonne pikkureikään. Sinne se menisi, että hujahtas. Se tuolla transassa se varmaan pitää jotain tehdä. Vuorosta J-kaartiin. Transassa se varmaan jotain pitäis duunata. Totahan se ei saanut auki. Menee hienon tollasen asentoon. I'm not as strong as I thought. Äsken kun näitä laatikoita avasin, niin se meni tommosen jännää asentoon. Pile of clothes. Vitsi. THE. Se on mun päässä. Back to the Future Nesillä aika vörki. On se. Jokainen niistä ne on aika täydellisiä pelejä, jos multa kysytään. En siis missään haluaisi niitä ostaa, mutta nekin varmaan jossain vaiheessa pitää satana pelata. THE. Mä pitää nyt connectionin vielä jonkun kanssa muodostaa, mutta sanoit, että pitää pelata sen softwaren kanssa, kun se tyyppi sanoi, että se on aika kovaa tekoa tuo laite. Millä mä nyt sitten peleilen sen softwaren kanssa, kun ei sinne tuu sinne ei kauheasti tuu mitään
Uusia valintoja. Hienosti mennään tämmösen jooga-asentoon. Ja mikä tuo? Luotusasento. Aivan näitä ei pysty sit niinku ottaa silleen tarjoa tonne. Huoi! Will the machine work without you? If I have an accident, the machine will continue to dispense. We don't want you starving in an emergency now, do we? Why can't I put metal in the recycler? It might be dangerous! At the request of Newton Civic Housing Services. you've been limited to plastic utensils. But isn't plastic great? It's so easy to get clean. But what if I want something stronger, like steel? That heavy protein mash bends the fork sometimes. Sorry, no can do. I'm not just a chef. It's my job to keep you safe. How would I stop you stopping me? I need a fork. Why would you want to do that? Don't you like me? I just want to make sure you're eating right. So you object to me smashing you open? It takes some pretty serious damage to do that. I'm tough. Only qualified THE systems technicians can get me open. Looks like messing with your software is my best bet then. Messing with your software. Vuorosta X Polle. Messing with your software. You're really annoying. Know that? Tähän, vaikka näitä Address all käytetään. concerns regarding Okei, ehkä se ei oo tommonenkaan. What's on your recipe card now? On the menu today, we've got protein, and for dessert. Sounds. If you want some, you can always download new recipes for me to take a look at. Mistä niitä pystyy downloadaamaan? THC THC. Ciao. Bye! Boy! Yeah, boy! Tän ei oo enää muuta juteltavaa. Forsooth! Who would summon the guardian of thine abode? Ciao. Thine abode. Fare thee well, my lady. Tonkaan ei oo mitään ihmeellistä. Purkkele. Toi menee sen, että läpsähtää, kun se on muovia. Morjesta, en oo kuollut. Morjesta. Joo, trofia se jännä, että se ottaa sen... Tänne kun menee, ottaa tän pois täältä. Ja sit kun käytetään transeen, niin se ottaa ton mukaan kyllä. Mitään muuta kamaa ei ota mukaan, mutta memoriblogin se ottaa messiin. Tästä ei tapahdu nyt yhtään mitään. Hi there! Hi there! You want this? Oh, I'm sorry. I'm afraid I can only receive updates from THE Foods home server. Do you take new data any other way? If you want to use new recipes, there's always memory cartridges. Just load it into your THE Foods unit and away we go. Sounds simple enough. Idiot-proof meals, that's I... Mitä vittua? How can I this? How can I that? Hahmo ei riko 4 seinää ja sano pelaajalle, että riittää jo. Josta ois... eiku hetkinen, mikä firma teki Sam & Maxin? Eihän se Sierran peli ollut, vai oliko se just Sierra? Ei, kun Sierra teki noita... Sam & Max taitaa olla Lucas. Lucas Arts. Mikä toi toinen slotti on? Sam & Max-peli ois kyllä alkanut vittuilemaan, et hei, lopeta jo. Morjesta Tikka. Telltale teki uusimmat Sam & Max. Niin joo, niin siitäkin oli puhetta, että joku sanoi, että ne on ihan jopa hyviä ne. Telltaleinkin tekemät Sampot ja Makkoset.
Ei mun pitänyt kyllä tänne nyt tulla. Nyt on kyllä aika paha sokkelo. It may take up the entire... By growing... No. This still is empty. It'll take at least a few hours to grow another batch of wetware. Wetware. Ugh, no. Last time I reached into the pile, there was stuff growing in it. What the fuck? Hassu ajatella, että joskus vielä odot Telltalein pelejä. Mä en oo koskaan pelannut yhtäkään Telltalein tekemään peliä. Mut ne on varmaan niinku meikäläinenkin varmaan edes tosi näpäkästi koukkuu, jos pelaa jostain niinku hyvää Telltalein pelejä. Aina, mä en tiedä, pystyisikö mä odottaa aina uutta episodia. Se on siinä se. Me ei uskalla edes ottaa sitä riskiä, että lähtee pelaamaan jotain Walking Deadia. Niin sit sitä on siinä koukussa, että venailee, että koska tulee seuraava epistola. Kuinka minä vittuilla tolle softwarelle? Missä nyt joku itemin vai mitä helvettiä? Mitäs hempulaa? Cables, ladders and chairs! Mitä ihmeellistä? Millä lokkerissa puhun niistä vaatteista, mutta ei selkää lustissa. I usually keep clothes in here. Looks like I need to go to the support office to get more printed. I'm likely... Varmaan jo. Se ei halua. The wetware won't... Wetware. Doesn't matter what tools you use, your years of transing have left you too weak to stand any chance of removing the shutters from the window. Sitä saa kun tränssäilee vaan vuodet läppeensä. Kato juoni, mä en tiedä. Ei olla päästy niin pitkälle. Päästäis huoneesta mihinkään. Tää on nyt köpsähtänyt tähän tää. Mitä vitsiä? Mitä Twitchiä? Hey, how's he? Mitä vittua? Miksi ton saa tuolta pois? Ai niin. It's not compatible. Compatible. It's not compatible. Nyt on kyllä. Mitäs hemmetti? Ei kovin monta juttua on. Mitä mä en nyt hiffaa tästä? Memory block. It's not compatible. Se ei ole compatible naisen kanssa. The wetware won't form a connect. The wetware. It's not compatible. It's not compatible. Onpas jännä. Tänne ollaan jo lämätty tää. Hey, I'm hungry. Vittu. Oi saakeli. Ei täällä oikeastaan mitään muuta kuin tää transe-homma. Mun pitäis jotenkin päästä messaa tätä
connection you made to the food machine through your netwear. Better see what it can do. Better call Saul. Oh, mama, look at this! Nancy! En mä saa mitään selvää tosta. Nancy! Shishiki. No connection. Toxic Signal. Oi! Kubuntu! Päivää, hyvää päivää. 20 kuukautta putkeen retkoissa. Kiitos todella paljon. Arvostan suuresti. Kiitos Kubuntu. Ja tervetuloa streamin pariin. Perkeles. Sen saa tänne mukaan. Se on ainut ite, minkä tänne saa mukaan se memoripalikka. Hämmennys. Hämmennys. Oi! Bensu! 11 kuukautta putkeen retkoissa. Kiitos todella paljon. Arvostan suuresti. Siellä taas kolkutellaan Hall of Famein ovia. Kiitos todella paljon. Kiitoksia. Nämä on ne samat läpät täällä. Miten mä pääsen tuohon softwareen käsiksi? Ciao. Boy! Miten mä pääsen tuohon softwareen käsiksi? Se varmaan pitää ottaa se pulikka pois tuolta. Sillä pulikalla pitää keksiä jotain. No niin muuten tosta sais. Physical memory module containing the recipes that the food machine uses to make its mulch marginally less depressing. Tää varmaan. Ai niin, jos klikkaan tonne, niin se niin laittaa sen tonne systeemiin sisälle. Trance. Tästä se ulisi jotakin. It's way too big to copy onto a memory block. Se ei niinku... Tästäkin se ulisee. Hi there! Hey! I'm afraid I can... Do you take new data any other way? If you want to use new recipes, there's always memory cartridges! Just load it into your TH... Sounds simple. Idiot... Onko nyt kyllä? I don't think I can open it by myself. Rapsutti sitä ovea. The vent cover above the niin door. heikko? It lets the air in and Niinku, keeps the vermin out. Ei se pysty koputtaa sitä vaan rapsuttelee sitä. Oi. Plastic tray trophy. Hey, how's he? We're not children. Hi there, children. Hey, chef. It's not compatible. Not compatible. Ugh, last time... Ugh. I'm not sure when I got this out of... It's not compatible. It's not compatible. How's that gonna... It's not Memory card nyt tökitään joka paikka. Töitä tonne naisenkin sitä. Ai vitsi, nyt se on se tonne. Torchi! Mekin rakastaan sua. Onks tässä Sardlightin tekijöitä? Tää on ilmeisesti vaan niiden julkaisema, ettei oo niitten tekemä. Sevataan se. Noin.
Hey, how's he? Perkele. Tää. A recyclable plastic tray. The food machine prints out a new one from old materials with every meal. The NetGames trophy I won in '84. 84. I don't know why I've still got it. I pretty much scrapped everything else to build the wetware still. Häräskö Mimmi, se on ite rakentanutkin ton systeemin, mikä luo sille wetwarea. Even if I cared that much about the apartment's rules, the sign's fixed to the wall. Saaks mä ton irti jollain? Vaikka tällä. It's not compatible. It's not... Not compatible, okay. I don't think I'm likely to lose anything. What? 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 Mitä? Mitä on tämä? The wetware won't form a connection with it. Mitä vittua? Miten voi olla ensimmäisessä kohdassa jumissa? Mitä mä en nyt keksi? Mitä mä... Think mofo. Mitä mä en nyt keksi? Motherfucker. Mitä mä en nyt hiffaa? Peli on antanut vinkkejä, että pitäis messaa sitä softwarea. Miksi tän saa... Miksi memoriblogin saa pois sieltä? Miksi tämän saa pois sieltä? Nyt se ei... Nyt sillä ei ole mitään reseptejä siellä. Hey, how's he? Hetkinen, nyt kun se on pois, jos mä nyt kysyn siltä niitä reseptejä, niin... Mitäs nyt se kone sanoo? Hi! Hi! What's on your recipe card now? On the menu today, we've got... Aivan. Uh-oh! Looks like the memory card's been taken out of the machine! I'm so sorry! I can't cook without my recipes! Some master chef you are. If you can find some new recipes on a memory module, I'd be happy to have a go with them for you! I look to serve! What's on your recipe? On the Ei tästä ollutkaan mitään hyötyä. Uh-oh! Look, I'm so Some master... If you can... You're really... Address... Sittenkä ollut Will the mitään machine apua. work without you? Morjesta pullasorsa. I had an accident. The machine will continue. We don't... Why can't... It might have to... But that heck... So, I'm not... How would I stop you stopping me? I need a fork. Why would you want to do that? I just want... So... It takes only... Looks like... What's on your... Uh-oh! I'm so... Some ma... If you can... Mitä vittua? You're really, really annoying. You know that? Address... Really Ciao. annoying. Bye! Meno vitun The Cube. Joo, tää on se... Semmonen... Kun on semmosia oikeassa maailmassakin on niitä sellaisia huoneita, mihin mennään kaveriporukan kanssa ja sieltä pitää päästä ulos. Escape roomeja vai mitä ne on. Tää on sellainen. Lopputeksti rullaa, kun ovi avautuu. Niitä tuli jotain siistejä nettipelejä. Semmosia ei nettipelejä, mutta siis selainpelejä. Muistan jostain kultaiselta noin 15 vuotta sitten takaiselta ajalta. Olis jotain Crimson Roomeja vai mitä ne oli? Ihan helvetin siistejä. Point and click joggailu, escape room meininkiä. Se toinen oli vähän randomi. Mut se ensimmäinen oli helvetin hyvä. Pitäis jostain kaivaa, katsoa, että onko vielä olemassa ja voi striimailla joskus. Se muistaakseni se toinen, se oli vähän... Siinä toisessa oli jotain RNG-hommia, että siinä piti johonkin hyllylle laittaa tiettyjä tavaroita tiettyyn järjestykseen. Se oli todella niinku typerä homma. Mä oikein hiffannut sitä ja se meni vähän niinku sille munkilla sitten. Se ensimmäinen oli ihan hyvä. Crimson Room oli meidän lapsuuden hitti, se oli ihan helvetin vaikea. Joo, totta. Ihan mahtava. Toki se ei oma lapsuuden hitti, mutta helvetin vaikea kyllä.
Forsooth! Who would summon the guardian of... Ciao. Fare thee... Vittu, nyt ei... Nyt ei kyllä avaudu. Nyt ei avaudu, nyt ei leikkaa, nyt ei avaudu, nyt ei leikkaa. Miksi tämän saa täältä pois? Pitääks mun häblää tota jotenkin? Miksi mä en muuten enää saa tuolta... Mä en saa sitä forkkia enää sieltä. Niin kuin se meni paskaksi, kun mä räppäläsin tätä. Räppäläsin niin se meni paskaksi. Hey, Mitä vittu, mä en kyllä nyt, ei jumalauta. En keksi, nyt en kyllä keksi. Friend meni sellaiseen poltteriin, koska miehen Morrison oli suomen ruotsalainen, ne otti ohjeistuksen Ruotsissa. Kuka oikein osaa ruotsia? Noniin, ei varmaan päässyt pois sit sieltä. Lapsestaani tuli tehtyä narviin nakkeja pernokuutituunissa. Au! Narvat nakit on kyllä bestest. Ne on niin simppeli vielä tehdä. Viilot vaan sinne päätyihin. Sitten repsottaa silleen kivasti. Pienenä vähän pelkäsin narviin nakkeja. Ne oli mun mielestä niin pelottavan näköisiä. Mä uskallan syödä niitä. Lasten suosikki. Ulkona 32 astetta ja meikä koodaa kattoo striimiä. Missä päin maailmaa meet? 32 astetta lämmintä. Maistus itellekin. Ohoi! Harvilla ain, kun mä kepposen tein. Silti rakkaihin pain, antoi keppi ja pain. Kusi mokkasini, tervetuloa takaisin Retkueseen ja kiitos uudelleen supauksesta, arvostan suuresti. Thank you, thank you! Tuleeko vielä SNES-pelien läpipelustriimi? Juu, todellakin. Eilähän meni ton Josis Islandin SNES-pelin läpi. Ahistis niin satanasti pyytää tästä vittu neuvoa. Ei tuo ensimmäinen ruutu. Streamaako Armoisille näin? Eilähän sillä oli justiin joku pidemmän puolinen stream mun mielestä. I can't use it like that. Can't use like that. I don't think it needs a small tin pot. I can't use it like that. I'm likely to lose anything. Saatan ihan nyt ilotulitukset. Missä päin oli valoisella ajalla ilotulitulituksia? Ajattelin, että kun 145 € meni jo Nipponin kytkiosiin, niin miksei sitä vitosen sitten vaikka Retkuen nakkaisi. Vitun Nipponen sen kytkin. Autot ovat kallihiaan. Mut joo, kiitos siitä. Se on aika hyvä tasapaino, 145 Nipponia ja vitonen mulle. Niin. Tai itse asiassa $2,5 Twitchillä ja $2,5 mulle. Niin päin. Voi vittu kyllä. Oi saatana. Tenancy rules. City housing support. This housing is provided as is by the City Department of Social Welfare, until such time as you are able to secure employment. Basic facilities are provided within. Since your stay is temporary, please do not damage. Temporary? Huh. I've been here for 2 years now. Morjesta Juponen ja morjesta Bulbes. Mennyt 10 000 € nyt tällä viikolla melkein. 10 000 elämä on halpa. Mihin sulla on 10 000 mennyt? Ostanut auton, vaiko? Joo, Gremlins 2 mä voisin mennä kyllä läpi.
läpi joskus, mut Wrath of the Black Mantaa mä en tuu pelaa enää koskaan. TMRhän sitä väänteli tossa, katteli, tai se pyöri tossa taustalla ennen kuin oltiin itse striimailemaan. Joo, se on kyllä semmonen peli, että ei se ole kovin huono, mutta ei se kyllä mikään hyväkään ole. Sen kun on kerran päässyt läpi, niin se kyllä riittää, että ei sitä toista kertaa enää halua pelata. Ei siinä ole oikein mitään hauskaa siinä. Mut joo, Gremlins 2 on loistava. Sen vois kyllä rykästä joskus. Striimissä. Morjesta PD! Nyt päivä lähtenyt käyntiin oikein mahtavasti, kuule potkasin itteni 8 ylös ja oon vaan oikeastaan pelannut koko päivä NHL 96 SNESillä. Pelasin joku 20 ottelua. Mä viime vuoden puolella jossain vaiheessa lykkäsin NHL 96 kauden pystyä, ajattelin, että pelataan nyt pitkästä aikaa yksi kokonainen seasoni NHL 96. Ja nyt taas sitten jatkoin sitä jostain hullusta syystä. Joku parikymmentä ottelua pelasin tosiaan. Vielä olisi joku... Mitähän siinä olisi? Alle 18 matsia näistä kautta jäljellä. Ja sitten olisi playoffit. Siinä sitten kuunnellut kaikkia striimejä taustalla. Gremlins on muistaakseni kovin pitkä. Eihän se oo. Se on aika helvetin lyhyt. Se on muutamia aika vittumaisia kohtia, mutta se on aika lyhyt peli. Kyllä Retku tykkää. Minines. Okei, ois kellään mitä ideaa mielessä, että mitä vittua, mitä te ajattelisitte tässä kohtaa niin tekevänne, jos olisitte mun saappaissa? Paljon parhaalla miehellä pisteitä. Mark Messier, se on koko pistepörssin kärjessä silloin 96 pistettä, joista oli 33 oli syöttäreitä ja loput oli maaleja. Mulla on maalipörssin kärjessä 3 mun ukkoa. Siellä on Messier, siellä on Kovalev ja Adam Graves. Laitte sitä sinistä mömmöä muistikorttia. Tää on kyllä paha nyt, jos kysyy, sieltä tulee 100 erilaista. Kyllä ottaa kaikkia mahdollisia annoksia koneesta. En. Mut niistä kaikista vissiin tulee vaan tää. Tää. Varjotin. Sitä mä en muistaakseni kokeilla. Hei! Niistä kaikista vissiin tulee vaan tarjota. Joo, kyllä, numero 11 on. Mark Messier! Onks mulla se... Ei mulla sitä muistikorttia vielä irti. Oh. Cancel! Joo, ei läpiopas vastauksia, nimenomaan ehdotuksilla niinku... Et jos tietää mitä pitää tehdä, niin silloin ei älkää sanoko mitään. Tai älkää lukeko fagista. It's not compatible with it. I don't like copying my mail to external memory. If it stays in my head, they can't read it without a warrant. Tätäkin mä olin kyllä kokeillut jo aikaisemmin. Sinistä mömmöä muistikorttiin. Kokeilinko mä sitäkin jo? Kokeillaan uudestaan. Joo, kyllä mä sitäkin kokeilin jo. Pystyykö Trophy survaseen ruokkoneeseen? Siis sehän tässä on juttuna se, että mun pitäisi saada tää muutettua silleen, että se ottaisi myös metallia vastaan. Eli silloin kun mä laitan tän Trophyn tänne, niin sitten mä pystyn tulostaa semmosen metallisen haarukan. Mutta tässä on just tää ongelma, että se ei nyt ota vielä sitä metallia vastaan. Hey, Eli mun pitäisi jotenkin päästä sitä softwarea räpläämään. Että mä saisin niinku itselleni luvan tunkea tänne laitteeseen metallia. Olen lukenut newstä e-mailit. Joo! Niissä on connectionia niissä.
vähän silmäilin sitä mailia tossa. This message is to remind you that you have not been attending your scheduled employment meetings. If you do not inform us of absences, you risk losing housing support from the city. You have been receiving city support benefit for 711 days. And we hope that you will be able to improve your circumstances soon. Compose new message. Unable to connect to Mandala. Mandala. Sitten uutisissa... täällä on vaan no connection. No connection. Sports. Control Esk. Mä painan Control Eski. It's never too late. Shishiki. Hikikomori. Jos... Siis mä en pysty niinku... Mä menen tälle ritarille juttelemaan tälleen, niin... Me ei nyt edes käyty sitä keskustelua, mitä me yleensä käydään. Mä en tiedä miksi. Mutta jos tätä yrittää tähän, niin... Tässä on joku autoklikkaus päällä. What the fuck? Mä hajotin tän pelin. Tässä on joku autoklikkaus päällä nyt. Koska se vaan niinku vilahtaa se teksti siinä. Panos uusiksi Control Eskiä. Oh my god. Tää kais kattokaa miten nopeasti menee nyt. Okei. Text float. Is that? Se on tämmönen. Itse asiassa kokeilla. Hetkinen. Joo, mä haluan tuon text floatin, toi on ihan hyvä. Pitääkö mun käynnä sitä peli uudestaan? Heti tosiaan kun mä painoin sitä Control Eskiin, niin sit se meni tällais... Joo, tässä on joku autoklikki nyt päällä. Eihän tässä on vissiin mitään ihmeellistä tapahtunut. Leave Technobabylon. Babylon is burning down. Okei. Pelaa peliä Technobabylon. Okei, miksei se kuva tuu tonne? Noin, tulee se. Speedrun. Todellakin. Am I still fucked? Noniin. Ciao. Mut joo, siis tolle ei pysty tossa vaiheessa antaa sitä korttia, ja sit jos sitä klikkaa tänne, It's way too big to copy onto a memory block. Se sanoo tolleen. Sit jos tänne sitä klikkaa, niin sit tulee tää keskustelu. Hi there! Hi there! You want this? Oh, I'm sorry! I'm afraid I can only receive updates from THE Fallout's home server! Do you take new data any other way? If you want to use new recipes, there's always just Sound idiot. En oo kyllä luovannut, okei. Aivan, niinpä onkin. My name is Marcus O'Shea. I'm the chief financier for the Oklahoma General Martin Carter. His recent death at the hands of a rival warlord has left me with 150,000. Tää on joku nigerialaiskirja. Hey Dala,
Oi, kattokaa mikä emote. Seems like we haven't seen you in years. No idea if you heard, but there's a big game coming up at the Rotunda. If you're up for leaving your apartment, we can probably get you a place on the team. XOXO. Mikä tää on? Täällä on achievement. Attachment siis. No niinpä tietysti. If you want the extra interface, speed without the extra cost, extra speed with extra farm, open attached imag for order info. Mä sain joku viruksen nyt. Hey Dala! Good hearing from you. Though I know really it means you want something. Basically yes, the batch of blue wetware you got is cracked. So you can grow it yourself. Just don't grey goo your place. Water since that makes up 99% of it. Nutrition is it's an organism. Okay. What the fuck is this? No, I'm not storing that in my brain. Not unless I want to wake up in some factory in China in 10 Eli mun years. pitää toi laittaa sinne memory cardiin. Just näin. Joo, mä luulin, että tässä mailiboksissa niin en mä tajunnut, että nää oli niitä maileja. Mä luulin, että tossa oli niinku se lähettäjän nimi ja muuta paskaa. En mä tajunnut, että nää oli maileja. Noniin, nyt alkoi systeemi sujumaan. Pitää nyt tehdä tosiaan yksi juttu tässä nyt ensin. Toi tohon ja peli tohon ja kätty tohon. Noniin, nyt on taas kotoinen olo. Noniin, nyt siellä on virus, kattokaa. Siellä on virus. Nyt mennään sitten tänne. Käsketään se tytön lukea se muistikortti. Aika siisti tempaus kyllä. Kukkamies, morjesta. Mitä tästä on opettanut? Lavkaa kaikki e-mailit. Juurikin näin. Nyt turpa kiinni. What's on your recipe card No niin, now? mitä nyt tapahtuu? I see there's some new recipe data. It looks like... Mutti, morjesta. Apparently whatever virus was writing that T-mail is doing some damage. Email. You don't look so good. It's nothing that can be worked around. Sounds more like you need someone to put you out of your misery. Okay. You don't look good. Will the machine work without you? Why can't I put metal in the recycler? Vähän siistiä. Not while I'm a boss. Oho. Okay. How do I get trays and cutlery? Fork. Yes? And the trays? Mikä olikaan mun suosikki Castlevania-peli? Klassisista, eli niistä side-scrollereista, niin mä tykkään 3. Ehkä eniten. Ja kyllä se varmaan Sotni on sit niistä Igavanioista. Vaikka mä tykkään myös tosta Harmony of Dissonancesta, kun se oli. Mä en muista itekään, mistä mä tykkään. Harmony of Dissonance taisi olla. You don't look so good. I'm a chef. That's nice. What about your... I'm a chef. Yes? I'm a chef. You're really, really annoying. You know that? This takes one to know one. What? Your mama. Se servaa hulluna. Will the machine work without you? Congele, Parapelani, Retali. What? Parapelani, Panalani, Pani, Riccatoni. That doesn't really answer my question. Lasagna, fusilli, tacho, marzari. Se vaan niinku jotain pastoja luettelee siellä. How would I stop you stopping me? I need a fork. I need a fork. Yeah? How about I stop you stopping me stopping you? Then I guess I'd have to stop you stopping me stopping you stopping me? You're a snake. Yes. I don't like your food. I like your face. Okay. Why can't I put metal in the recycler? Not while I'm a boss. Okay. Voinko mä nyt vaan tunkea sitä metallia sinne? How would I stop? Then
Ciao. Auf Wiedersehen. Voinko mä vaan tunkea sitä metskuun nyt sinne? Metskuu? Mitä tapahtuu? Hey, what? Kyllä se jotenkin nyt se pitää saada... Pitääkö tässä jotain muuta nyt? Pitääkö mun saada noit... Tulostaa täältä noit systeemejä? Ota nyt, mitä se tekee meille näistä. Ota kiitos. Hey, Sieltä ei tuu mitään muuta kuin se tyhjä tarjotin. Okei. Okei. Bonjour! What does you want today? How do I get trays and... Mitä vittu? You're really... What? Your mama... Ciao. Ei. Forsooth! Who wouldst summon the guardian of thine abode? I think Chefy the chef's come down with something. The steward harbors a blight? Zounds! This shall not be allowed to continue! Foul harbinger! There are grave accusations of treason upon your head, steward! Stand and face me! We shall see what trial by combat makes of you! I'm sorry, I don't quite. Have at thee! Have at thee! Clink, klonk. Wow. Well, that takes care of her. Noniin! Nyt! No nyt, saatana! No nyt! Nyt mä voin tunkea sitä metallia sinne, eiks voikin? Sinne meni. Ja nyt me vaihdetaan tohon metalliksi ja katsotaan tosta. After a few moments of mechanical protest, the machine eventually gives in. Yes! Yes! Menihän se! Perkele! Mankku, me pelataan Technobabylon. Got it! Fairly well, huone. Oh! Hei, tässä on tää alun jätkä. Mitä? Hienoja graffitteja, tikkuukkoja. Mitä blondiukko mennyt? Tuu 1,5 tuntia menee, että pääsin tuolta pömpelistä ulos. Suicide City. Kohtalokas kaupungin nimi. 20 hours earlier. Wow, mikä auto. Hei, mä saan saavutuksen. Prisoner of Consciousness. You think Central's right on this one? I still don't think an AI, however powerful, could predict a crime like this. However, if it does help us catch the minejacker. Central hasn't exactly been generous with the details. I don't really think we're gonna find anything here. There are other, stronger leads we ought to be chasing. Ahaa, kumpi mä nyt näistä on? Lau. Your colleague Dr. Max Lau, probably the only other case officer who can put up with your method of work. A technical jack of all trades and almost as unconventional as yourself when it comes to investigation. You'd be reluctant to say friend, as that would suggest a degree of emotional openness you're still unprepared to allow to anyone. Hey, anyone there? Doesn't look like anyone's around. An expensive-looking car sits on the road. If you were in a worse mood, you might be inclined to ticket it. Cell Cruiser. Se on varmaan meikäläisen auto. Hey, Lau. Yeah? Minejacker case. I've lost count of the number of times the minejackers struck. In Newton or globally? Oh, just a figure of speech. He's been on the rampage for too long, but now he's in our territory.
Should give us the advantage. At least we've managed to link the previous minejackings to one suspect. It's the MO. Historically, minejackers have used some kind of external gear. They use another system to extract before storing it in their own neural tissue. So they'd need a terminal. Which is usually how we catch them. It's conspicuous. But are minejackers not behaving the same way? No. His tools appear to be built into his own bodily wetware system. Some kind of resonance imager in his body, maybe. Whatever it is, it's less invasive as well. Exactly. His victims suffer massive hemorrhages, but no external injuries. State of the art, but a dead giveaway. Doksu, mä en oikeastaan tiedä. Mä en oo lukenut tästä mitään, ja peli ei oo kyllä juurikaan kertonut mitään. Tää on ihan siis super alussa. Animus Kupletin juoni on vähän niinku That's what hakusessa the vielä. sign says. They're one of the city's largest computational biotech firms. What do they make? Wetware mostly. Wouldn't be grown here. Probably in Eurofed. This place is just the offices? Regional headquarters, Central tells me. Do we know why it predicts the next attack will take place here? It won't share that with us. Need to know. A high-tech firm like this must have secrets worth something to a minejacker. Wetware. Wetware, huh? Yeah. Specifically for forming neural connections between systems. The blue stuff. The nanomachines keeping the modern world running. It's funny. When I think nanomachine, I picture tiny gears and turbines. When really, they're just bits of proteins and macromolecules. They still perform all kinds of mechanical tasks. Just smaller. I guess I'm technically more of an expert in them than you are. I used to make them for a living. Yeah, but you wouldn't know what to do with them anymore. Organic computing. That's my field. Okay. Let me know if you find anything. Will do, Regis. Voinko mä katsoa itteeni? The company's... se katsoi sitä. Hieno sohvatuoli siinä. Reception, elevator. Mennään sinne. Let's go to elevator. The elevator's locked. Panel says authorized personnel only. I guess we need to find someone who counts as authorized, then. Onks mulla mitään... mulla on Jolt Gun ja Traveler. Mikäs tää on? Open laser... Laser paper stone. Mikä tää on? What the fuck is this? You win. What? Tää on niinku kivipaperin sakset vai? Okei. Semmonen. Contacts. Lao. Central. Soitan Centraliin. This is Regis. Come in, Central. Central standing by. Status report, Central. All operations within centralized emergency logistics nominal. Anti-civil activity index within tolerance at 0.004. Weather forecast, dry. Highs of 12 Celsius. UV index of 8. Less general. Updates on the case? Data, Dr. Regis. Okay. Regis? Thanks. Joo, se aika ankea peli kyllä jotenkin. What's your take on the case, Ankea Central? peli oli. An individual of unknown origin is prosecuting a global series of attacks. These involve the removal of data from the minds of victims. Invariably, the speed of the process has had a deleterious and fatal effect. Yes, those are the facts. But what's your opinion on the matter? All we have are facts, Dr. Regis. These must be analyzed in order to apprehend those responsible. And that is why AIs would make lousy detectives. Voi Regis! Shell retains an investigative corps of specialists such as yourself, Dr. Regis. Your role is in no danger, you can be assured. I never said I thought it was. Though you may not be neurally linked, and I am unable to directly access your mental activity, a lot can be learned about an individual's thoughts by observation. Okei. Ei puhuta Regis sitä out. enempää. Regis out. Tää on respas ketään nyt. Mikäs tuolla? Pääseekö me sinne? What the fuck? What the hell? Niinpä. Body is a dead body. Onko se personnel? What'd you find? Yes. A security card.
This man was custodial staff, a janitor. Mikä tuuret, se oli just janitori. Mindjacker's target. Still, I don't think this was an accident. We need to find out what's going on here. Okay. Semmonen. Klikkasin vaan tonne laitaan, että pääsin sinne kävelemään, niin sitten tippuu body. It's unlocked floor 26 for us. Must be where its owner was working. Mitähän oi vitsi, tähän käy jännäksi. Sookeli. Näissä on hyvä tunnelma näissä. Siis Charlightissa oli mahtava tunnelma ja tässäkin on tähän mennessä ollut. Wow. Mitäs täällä on tapahtunut? Damn it all. Burns all around the planar nodes in his wetware wiring. Yeah, this is our mindjacking victim. Central was right. The attack was recent, maybe minutes ago. The mindjacker was probably interrupted by the janitor who ended up on the street. There's only one other way out of here, to the roof. We need to get up there before he escapes again. To the window! To the floor! Keypad door. Haluan vähän tutkia. Äijä haluaa pitää hirveät kiirettä, mutta mä haluan olla rauhassa. You have no idea whatever these charts mean the company is doing well or going bust. Amongst all the economics and business speak, the only word you recognize is wetware. Locked terminal. Okei, body. Onko siellä avaimia? His ID badge says Gerbach, Avery. He's an HR supervisor. If the mindjacker's in corporate espionage, it's a pretty strange target. Have Central run his data. See if it can flag anything. Vähän siis, jos tässä pelaillaan niinku eri tyypeillä, että sillä Mimmillä ja sitten jollain muillakin, niin kuin näillä poliiseilla, tai mitä nää nyt onkaan. Äijä lähti hakkeraamaan. There's time and place for the trance, and it's not up on the roof. Yes, it's private, but it's also extremely dangerous. Therefore, management asked me to keep the roof access locked unless it's an emergency. For your information, trance cravings do not count as emergencies. Seriously, Avery, you're great at your job, but you need help. Okay. Investigation into recent high-profile, blah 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 blah, grey goo. Okay, Central. Please be aware that tomorrow's midday UV exposure index is expected to peak at 8. UV-säteilyä. Hey man, just wanted to say big congrats on the engagement. She's a real swell gal. And I know you guys are going to be so happy together. Catch you after work at the den. Sal. Voinko mä vastaa Salille? Sori, on kuollut. En voinut. Telephone! Onpas mielenkiintoisen näköinen puhelin. Motorolia, Sulolia, Rapsolia. Hello, Bad Breaks. Hetkinen. Matt Zulf. News. Se on tuolla ylimmällä. Hello? Do you know what time it is? Sorry, wrong number. Okei, soita niille kaikille. Kato, joku on I kuitenkin think I found the office manager's contact. See if he'll help us. Remember, be consistent when you're talking to him. Kävipä munkki, että se oli heti toinen. Tuotaksolia! Who is this? That's the one. Do you I have always any forgot idea about what time it is? Tuotaksolia. Mr. Atwood, my name is Dr. Regis. I'm an investigator for Cell. What? I mean, what's happened? I just need to ask you a couple of questions about your workplace. Vartijat soittelee pilapuhelun niin Calling from the office. What's happened? Sorry, väärä puhelu. Ei kun numero. You're not in trouble. We need to get up to the roof from your office. We have reason to believe someone we're pursuing has made their way up. Oh, jeez. Well, I'm the one with the code, but management's ordered me not to let people up there. That's why we've got the lock in the first place. This is a serious incident, Mr. Atwood. Time is slipping away, and a serial killer might be as well. What? Really? We need your assistance to bring him in. Wait a sec. Serial killers in the Animus office? Gerbach, this is real unprofessional of you. Gerbach. Se oli äsken kirjoittu eri lailla. I know you didn't want Se to oli work Gerbach. tonight, Se oli but there's a reason you're not allowed up on the roof. You almost had me, but pretending to be a cell agent, Hey! that's desperate. Damn. Kirpakki on kuollut.
Olipa kirpakka puhelu nyt. Nameplate. Can't do that. Can't do that. A Blake identifying ownership of the office. Oi! Kuningas Gambina! 7 kuukautta jo. Gambinan tuoksuisia Alipin sivuja. Kiitos todella paljon, arvostan suuresti. Mucho arigato, kiitos. Roy Atwood, HR Operations Manager. Niin tästä mun pitäisi saada se nimi, mä vaan klikkailin. This must be who's in charge of this place. Apparently the owner of this cubicle has gone home already. Okay. Active terminal. Charts door. Keypad. Jos mä soitan uudestaan sille. Rovan Atwoodille. Perkele. No, mitäs muuta? Kämmäsinkö mä ainoan chanssin? Ja, det är ju klart människan som Sorry, wrong number. Oh man, there's some Swedish for you. Bad praise. Ja, det är ju klart människan som Sorry, wrong number. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Aika ammattimaisesti hoitit poliisit. Joo, älä vähän. Why are you calling me right now? I'm at work. I told you we'd talk about this later. Sorry, wrong number. Tätä on kyllä paskin kyttäjikin. Oi loi. Hello, it's Pat. If you wanna give me money, I'm busy. If you wanna borrow money, go away. And if you don't wanna talk about money, don't ever call me again. The money man. He's a money man. Okay, Matt Zulf. Hello? Onpas kauhean näköistä tekstiä. Väärän värinen ja väärän värinen tausta. I know I have some explaining to do. Sorry, wrong number. Morjesta Infant Queen Bay. Moro. Kuopion poliisit. Joo, kyllä. Hetkinen. Keycardi, Joltgun. Tässä on tuo mun Traveller. I'm a traveling man. None. Jännä, että mä saan tähän mun This is Regis. puheluun niinku... Come in, Central. Central standing by. Sitä se tyypin numero sieltä. Central, we have a bystander casualty. Doesn't appear to have been mine-jacked, so it may be unrelated. Still. A most troubling turn of events. That's an understatement. This is, after all, an unexpected variable. An unexpected... A man is dead, Central. And as a result, probability projections have become less stable. Proceed with caution, Dr. Regis. Claes Monson is a Swedish comedian. Oh. Whoa. Regis out. So that's an Easter egg then. Let's call him one more time. Ja, det är ju klart människan som Sorry, wrong number. Nice. Niin mä voin tätä Travelleria tolle... Hetkinen, täällä on tämmönen. Joo. Secondary. Ahaa. Mä saatiin vuosiluku. Niin, se oli voittanut sen pokaali vuonna 84. Ja nyt ollaan niinku 2087. Okei. Victims to date 18. Okei. Selvä. Se on lukittu. The attack was recent, maybe minutes ago. The minejacker was probably interrupted by the janitor. Didn't want any witnesses. He probably didn't mean to send him out the window either. Okei. Se nyt kyllä luurin kormaan se yksi ukko. Voihan Vormula. Miten kävi Vormuloissa? Tää rouvan Atwood ei vastaa meille enää. Caller blocked. Mitäkö nyt mennään räpläätte keypadia? Aivan.
That's not going to work. That's not going to work. Okei. Onko se Roy? Niin se on Roy eikä se on Ray. Active Terminal. Mitäs siitä? Ferrit 6.9. Kimi 9 mulla ei väliä. Okei. Onks tää mitään numeroita? Tossa on Atvuuti. Locked terminal. Telephone. Office ei pääse. Mukava työpäivä edes tuolla Roilla, kun saa tietää, että joku onkin oikeesti kuollut ja ei ollutkaan pilapuolella. Niinpä, ja se tyyppi, kenen se luulee, että soittaa sen pilapuolellonkin tossa kuolleen lattialla. Mitkä uutishetkelle haluais soittaa? Hello, this is Philippe. I am away on assignment at the moment for 1 month. If you wish to leave me a message, you can do so after the beep. Or if you have a story, please contact the news desk. No niin, siellä se oli. Mä ensin just sanoin, että helvetin hyvä peli, kun kaikki the-sanat oli myöskin the-sanoja eikä ze-sanoja. Niin vitu viimeinen the-sana piti olla sitten ze. Miksi aina? A roof access door. From the keypad, I'd say it looks like it auto-locks. Autolocks. Hey, Lau. Mitä Lau? Yeah? Auta mua. This door is really starting to get on my nerves. Lau? Don't worry, I think I get where you're coming from. Mitä tää nainen tekee? No niin. And who says brute force never solves anything? Not me, that's for sure. Hymynainen hoitaa asiat. Nice. Come on, we've almost caught up with him. Eikä käytetty kuin 1 000 000 tuntia aikaa tuohon. Kasuaalisesti kävellään vaan. Hei, the Mindjacker! Freeze! Cell agents! Wow. You're under arrest! You're under arrest on suspicion of illegal trafficking of neural data, breaking and entering, and homicide. Homicide? Ui! Let's not forget, shooting at cell agents! Oh, nyt on örmy. Now there's no escaping this. The only way off this rooftop is down, either with us or over the edge. Frankly, the second one's fine by me. Hey! Wow! What? Wow! Mistä se ton kaivo? Ta-da-da-da! Rocketeer-leffa. Double. Tuo avaruusalus sen ylhäällä. What? Nyt me kämmät. Lifting gear. He's escaping by aerostat. Central. Our mindjacking suspect has fled the scene by air. Interceptors dispatched. Bell Corp officers have arrived on scene at Animus. Please return to headquarters for debriefing. Nuke it. We were so close. Vittu miten paskat kytät kyllä. Kliseinen pako oli kyllä aika lame jotenkin. Oho. Hei! Joku. Mä tiedän, että tää on väsyttävä duuni, mutta... What? Skarppina nyt Were nainen. you sleeping on duty? Sleep? No, I was trancing. For work, of course. Dr. Lau was submitting her case report. We were so close. Have you found the aerostat he escaped to? No records have been found of such a vehicle. What? Radar and air traffic records show no aerostat present at that time. And no communications traffic has been identified regarding the aerostat. Maybe he deleted them? Covered his tracks? That would require access to an improbable number of systems, including my own. Such an undetected intrusion into central systems is implausible. Are you saying we're lying? It is possible that you were mistaken. Human error. For the moment, you are advised to pursue other lines of inquiry. If you say so. Haluan laittaa se virus tonne sentraaliin. Something's going on here. Jahas. Screens. Terminal. Roskis. Cables. Katsotaan mitä screenillä. Screens run through all of the available data pertaining to the Mindjacker. I spend as little time as I can working on there. That's how I get results. Okei. Mikä tää on? Facebook. Oi! Viksha and Charlie. 66. Ketä ne on? Okei.
Kato, mitäs... Oi vittu, täällä on hirveästi e-maileja. Ai! Null node. That you download and activate this package and secure location as soon as possible. Tell no one. Okay. Message.pck. Okay. Hey Charlie! Hogging... Vaikea fontti välillä. Hogging Lao so much. The rest of us need a wirehead. Blah, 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 blah. Dutch reaches. Euro connection wet wire. Your monthly payment of 8100 jotakin rahayksikköä for the rental of the tier 42 Northwest balcony garden has been processed. Okei. Hyvä. Kallista. Tosin mä en tiedä kuinka mahtava valuutta tuo on, mutta kuulostaa kallilta. 8 tonnia. Optical feed from your office is no longer functional. Based on past examples. Blah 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 blah. Apparently, as previous answer was unclear, no, I will not help you with your investigations, despite your crude threats. If you continue to make baseless accusations about any supposed ties I'm alleged to have with organized crime, you shall be hearing from my lawyers. Van der Waal. I'm afraid it doesn't look good regarding Baxter Central's approved the parole. Okay. Ehkä mä saan sen tärkeimmän sieltä. Suutis mitään. Nyt urheilu. Latest scores. Kabaddi. Newton 5537. Match in progress. Mikähän on laji? Okei. Okay. En mä jaksa lukea näin. Kattokaa miten paljon tekstiä tässä lukee. Mä haluan palaa pelin, enkä pitää vitu raamattua alkaa lukemaan. Mikä tää on? Mind freak! Yeah. VoIP.com. Close. Missä se ladattu juttu? Tossa. I trust Max, but I know Central would hear everything in cell headquarters. Aha. I trust Matt. The data package attached to that message. Whoever sent it wants me to open it in a private place. Hopefully it contains something that'll help us get to the minejacker, but I'm still suspicious. Onks mulla mitään Trying to tidy Lau's desk for her is a battle lost before it's even fought. That's what she says. Like it was something from the art of war. Te mahdollisimman vähän töitä, niin saan tuloksia. Mähän sanoin, että tää on vanhan liiton jätkä, että se ei oikein välity näistä laitteista. Että se haluaa hoitaa niinku, työt muualla. Mitä vähemmän se käyttää ton päätteen ääressä, niin sen parempi. One of Central's fisheye cameras. Someone has covered it in tape. Kukahan sen on teipillä piilottanut? Okei, me lähdetään nyt johonkin vähän yksityisempään huoneeseen. Santiago and Preston's office. Though you can tolerate Dr. Santiago's opinions, it looks like Dr. Preston's the only one in the office. You'd rather avoid another sermon on the merits of centralized government. Doctor. Sinne ei pääse. Waiting room. Onko siellä ketään? Morvar, iltaa. Mikäs raggari täällä hytkyy penkille? Kuuntele jotain rappimusiikkia. Hey kid, you alright? Vastaa kun They puhutaan. picked this guy up last night. He's got something in his wiring that might be contagious. I guess that means I'm safe, but still, poor kid. Poor kid. Okei, voinko mä nyt räplää tätä? I can't open it here. Central sees everything in this building. Okei, niin täällä on näitä kameroita vähän niinku joka puolella. Ammutaan sitä pentua. You've been accused of misusing your stunner with suspects, but even you reckon this be going too far. Hey kid. Ja, tää on vähän niinku trigger-happy jätkä, että tutkimuksessa vähän niinku tiuhankin käyttänyt tää stunneria. Semmonen jätkä. Ehkä tää on surgical. Locked. Dr. Santiago must be working on something he doesn't want me seeing. Ehkä tää tulevaisuus semmonen, että täällä ei oo kellään mitään. Niin olihan silläkin yhdellä ukolla ihan niinku joku tuliase.
pelkästään tunnerin sijaan myös. Jaha, mihin me nyt mennään? Morjesta vaan Juponen. Illastus kattoo leffa. Mitäs leffaa mä edes mennä kattelemaan? Balkoni, tähän on se meikän mesta. Mä olin maksanut sen 8 tonnin vuokrankin tästä. Ehkä mä siellä pystyn sen datapaketin avaamaan. Mä katsoin eilen tosiaan se Slapshotin niinku striimi suhaili. Hyvä leffahan Slapshot on. Herra jestas. When people worry, there's always something they find to help them. Drinking, the trance, even God sometimes. Me, I've got a place I like to go to. It's helped me when I've been troubled in the past. Jännä mesta kyllä. The View. Käydään samaten sen paketin kimppuun. Here goes nothing. Dr. Regis. Yes? Dr. Regis. Regis? Nainen! Central's still giving us a negative on the aerostat. It's like it just vanished. So I thought I'd better give you a heads up. Do you mind? I was in the middle of something. How did you find me? Central told me you'd be here, at Fulcrum Tower. Also, it said, stop turning your traveler off. What a surprise. I like my privacy, though. That's why I come here. You hang around the balconies much? It's a memorial. I come up here from time to time. I can see why. It's a great view. Not for someone with a fear of heights, though. Is it a private garden? Max, Viksha Regis. Charlie, this is... I'm sorry. I didn't know. You shouldn't. I don't tell anyone. Wow. I know you've got some seriously high-up strings you can pull, but I didn't think they'd ever let someone be buried up here. And how the hell can you afford somewhere like this? She's not buried here. Niinku tää on jotenkin tyhmää, että enhän minä niinku pelaajana tiedä, että sitä naista ei ole haudattu tänne. Niin minkä takia mulla on sit täällä vaihtoehtoja tämmöisiä kuin äskenkin, että it's a memorial. Eihän mä vittuakaan tiennyt, että se on memorial tää paikka. Mä tiedän yhtä vähän tästä paikasta kuin tuo nainenkin. Silti mulla on täällä niinku tälleen optioita, että... She isn't buried up here. She was processed, like anyone else. I see. The tree's special, though. No, I made it myself, from scratch. Planted and grew? No, made. It's a cross of Chrysophyllum caneto and Prunus cerulata. The junk DNA in every cell of it contains her entire genome. Wow. Takes a lot of looking after. But you're doing it for her. Makes it all worth it. Vix, no kerrotas vähän Vixasta. We were married for 4 years. I'm sorry it couldn't last. We met in our professions. She was a engineer as well. Engineer? You didn't have kids? My previous work, well, it left both of us infertile. We had embryos prepared through IVF, but we never got to using them. I'm really sorry. I remember reading... It was Baxter, wasn't it? Don't push it, Dr. Lau. Sorry. Baxter? I think I figured out why you went off the grid to come up here tonight. You heard about Baxter, didn't you? They let a monster like that walk. They didn't parole him because they approve of what he did. He's out because he's got skills Central thought would be useful. With a governor jammed in his limbic system. Well, he won't be the same man. He can't even imagine hurting anyone again. Even if it were completely true, I know that there is absolutely no way I could forgive him. On the bright side, he'd probably be pretty mad at you too. Well, if he could have thoughts like that anymore without falling over and puking, you put him away, and that counts for something. I know it's not exactly normal for you to open up, but if you want someone to talk to, Central wants us? I'm afraid so. We better get going. Hei, mähän saan vielä lukea sitä pakettia. You coming? I just need a moment to think, Max. Pieni hetki, mä haluan lukea sen A little paketin. privacy. It's why I came up here in the first place. I understand, Charlie. I'll be in the car. I'll see how long I can stall Central. Morjesta lastenateria. Ja sadistikö se leva sadisti? That's all right, Charlie. I understand. I'll be in the car. Oi! Koivarrella ai minäkin tiedän, kun halkoo ja hakannut päivettä kantanut. Hyvä aikuinen onnen kätketyä saan, olen oikea laulava meidän 1448D-A, 1448D-B, 1448D-C, 1448D-E. Excuse me? Kolonna! 12 kuukautta putkeen retkoissa vuoden mies! Arvostan suuresti. Kiitos. Kiitos todella paljon. Your stomach lurches as you recognize the image. You know them. You've seen them before, but you hadn't remembered them by number. Aha.
Whoever's calling you has 4 embryo containers, your own. What about them? They were removed from the Alrasis Medical Center, originally deposited at 1615 on the 11th of November 2065. They have been fertilized by yourself and Dr. Viksha Regis. They were frozen at the earliest viable phase of growth. 3 are female and 1 is male. They were deposited after your fertility treatment proved... Stop! Why are you telling me this? Who are you? And what are you doing with my kid... my embryos? Kid? You are about to meet with a contact, Gil Vanderwall. On se siemeni? In his home is an active memory module, a most unique model. You will secure it for us. Further instructions will follow. What if I refuse? And what if I don't? That image could be a sim. Apparently, you need more incentive not to waste my time. Oh, fuck! 1 is gone. 3 remain. Do it quickly. Your legacy is in jeopardy. Hoi vittu! Oi saatana! Oli mut aika paha jätkä. A conflict brews in your mind and in your heart. Giving in to blackmail like this would be the antithesis of everything you stand for, both as an agent of the law and as a human being. Toivottavasti ei ollut paljon. Come on, Jeseikki, come on! Vittu, sehän oikeesti se ampuu kovilla. On the other hand, you cannot bring yourself to risk a small part of the legacy that you've worked for so many years to maintain. To save the lives of our children? I think I can accept that. Voi vitsi, voi vitsi. Oi saakeli, aika mukaiset tempaa peli. So, despite the incident at Animus, I may have some good news. We might have a break in that string of mindjackings. I managed to get Gil Vanderwall, the legitimate businessman, to cooperate. Says he has information on the mindjacker. I thought Vanderwall made it pretty clear he wasn't going to speak to us. Might just be the way you handled him. Tact is apparently not your strong point. I like to speak my mind. What did he say? Didn't want to talk over the... Lau? Central wants a word. Dr. Regis, Dr. Lau. This isn't just a social call for an update, is it, Central? Dr. Regis, lately you have spent a great deal of your time off network. It is for your safety and that of the citizens that we... Central? All points bulletin, evacuation in progress at Barber's Gate Transit Station. Case officers Regis and Lau assigned to crisis management. What's happening at the... All case data has been transferred to Dr. Lau. Your vehicle has been rerouted. Please seek an expedient resolution to the situation. Central out. Central out. Business-like as ever. Let's go see what this is about. Jännä. Seivataan. Seivataan huvikseen. Hirveästi seiva, mutta antaa mennä. From down on the ground, that type of drone's unreachable. That's part of its purpose. Tissi baby! Siellä on tissi baby! Sir, over here! Service cancelled. I'm Dr. Regis. This is Dr. Lau. We've been assigned as crisis management. Corpsman Durian, 4th Network. Has it gotten any worse? Not yet, but we've not heard any word since... Hey, I'm the only one here who hasn't got wiring in his head. Central hasn't had the decency to update me. Oh, sorry, Charlie. Well, it's another one, sir. Another what? A, bomber. Mm-hmm. Are you the one who spotted him? No, sir. Central marked him when he tripped the sensor. Apparently, his genome was flagged on a watch list. They can profile potential suicide bombers by their DNA? Certain kinds. Central locked down the trains and started an evacuation. It looks like he panicked and holed up in one of them. Anyone in danger? Any hostages? Central's not mentioned any in the case file. That either means there aren't any, or it doesn't consider them sufficiently important. Probably wants the transit running again more than it cares about human life. Sounds like he was surprised. Didn't have time to take any. He's not thinking in terms of hostages. He was made as a weapon. Regis? He's a bio-bomber. The explosives are made of... They are his bones. What? That's how he tripped a DNA sensor. What?
What do you think, Max? What does Central want? Do we have backup? What's your take on it, Dr. Lau? Honestly, it's looking pretty lousy for him. Doesn't look like he's got any human shields. I doubt an empty transit station was his intended target either. Very astute. Charlie, you're not gonna like this. Central's just bumped the priority. It wants the suspect neutralized. What? Okay. I'm going to buy us some time. Public safety is our priority. What's the plan? I'm going in. Keep him talking and keep him stable. Get to high ground and be prepared to take the shot. Understood. The signal is hope. Wait until you hear it from me. I understand. I've got your back. Keep the public away and run one more check for bystanders in the station. We can't afford casualties if this goes wrong. Yes, doctor. Varmaan samoin tyyppejä. Graafikko on nyt ihan selvästi sama jätkä. Mutta tää oli jonkun toisen firman tekemä, mutta kuitenkin Vadin iGamesin julkaisema. Elikkä se sama, mikä on Sarslightinkin juunaillut. Who's there? I just want to talk. I'm unarmed, and I'm opening the doors. What do you want, heathen? Heathen. Masters! 15 kuukautta putkeen retkoessa, kiitos todella paljon. Sunnuntai kaikkia vituttaa paitsi niitä, jotka nautiskelee striimistä. Kiitos! 15 kuukautta putkeen retkoissa, arvostan suuresti. Thank you, man. The sight is distressingly familiar. To praise the weakened bones, the signs of tampering in a young man that brings back memories long buried. It seems that the best hope would be the leverage what you know about him. Try to find some common ground. Fuck, you sound American, I'm here to resolve this. You're under arrest! You sound like you're from America. Am I right? Texas, I'd guess. Yes, you're right. I thought so. I grew up there myself, near Fort Worth. What part do you hail from? Houston. Houston, Texas. I can remember what it's like out there. It's part of why I came here in the first place. I'm Dr. Regis, by the way. Some folk call me Charlie. Thomas Beckett. Like the saint. Beckett. Nice to meet you all, Thomas. So, how do you like the city? It's a wretched den of sin, like Sodom or Gomorrah. Well, it's not my favorite, but I wouldn't go that far. I take it you're not here as a tourist. I'm here to do my duty and strike a blow for the Lord. Mm-hmm. Really? We're a long way out from the war here. Whole other continent, in fact. Yes, I know. But now I'm surrounded, and I must make use of what I have. The fire within me. The fire within me kuulostaa joltain bändin nimeltä. How's the scoliosis? You need medical help. You're not going to last very long. How's the scoliosis? What? What? And the osteoporosis, the rickets, and the diabetes. How do you... It's a common side effect of sloppy prenatal genetic engineering. That and having your body lay explosive nitrates in your bones instead of calcium. It's a test of our faith. Only the truly worthy who can... It shows just how little the Gengineers who made you cared about your health. They made you to walk and to carry a bomb in your bones. The fact that you're a living, feeling, thinking human was merely an inconvenience. Mitä? Dr. Lau. Seisoviltaanko se ampuilla sniperilla? Regis, I'm in position. Visibility good, 0 crosswind. Standing by. There have been times when I've lost faith, but I can't let this be one of them. Fire Within Me kuulostaa metallibändin biisi. Mun mielestä se kuulostaa sitten oikeastaan jotain bändin nimeltä. Kyllä se biisin nimeltäkin tietenkin voisi kuulostaa. I've had experiences with you guys. You're trying to work out your next move. Give it a hope. Miksi on tämmössä väkäisessä? Niin, antaako sitä hopea sille? I used to work with guys like you a whole lifetime ago. The Lord's warriors? Something like that. Kids who'd been altered, weaponized youth. You've grown up with so many health problems, groomed since birth for a noble sacrifice. But does this seem like the glorious role you were promised? It is my duty to God to sacrifice myself. In an empty transit station, thanks to a piece of bad luck? This wasn't where I was supposed to go. But even the original target, it doesn't seem to fit with God's plan. But if I agreed to go with you, I'd have failed in my duty.
I'd just be a prisoner in a strange land. For the Lord hears the needy and does not despise his own people who are prisoners. Psalm 69, verse 33. You're right. Wherever I am, I'm always in the Lord's sight. There are more ways to do his work than destruction. We can help you find it. We can probably even fix your bones. All right. I shall not resist. Thomas, you've made a wise choice. More importantly, you've made it for yourself. Älä perkele ammusta. Hyvä. Corpseman, the suspect is surrendered. Take him into custody. Carefully. Yes, doctor. Selvisin. Sen niminen tyyppi kun Regis, Ivan... that was amazing! Ulyunova. Central's going to be pissed though. That was a huge risk. Screw Central. Come on. We've got work to do. The corpseman can Helvetin hyvän handle it näköisin here. on rintakuvat. Yeah, with a little help from the bomb squad. Okei. Jee, saavutuksia. Suicide City ja Silver Tongue. Mä sain Silver Tonguein, kun mä puhuin sen tuosta tilanteesta ulos. Valitsin vaan niitä ylimpiä tekstejä. So, Vanderwall finally agreed to cooperate? Yep. Said he could give us a head start on the minejacker. We'd better not keep the man waiting then. Voidaan me näitä hiljentää täältä vielä. Voidaan me näitä hiljentää vielä. Ruumpa on siinä. Dokki. Katsotaan mitä se siitä sanoo. You've never struck me as much of an art lover. I'm not so keen on this kind of thing. The mag coil keeping it floating, however. Nah, my apartment building's already got one. Kyllä mun mikki taitaa olla niin kovalla, kun se vaan saa. En mä mihinkään gaineihin halua alkaa koskemaan. Joo, mikki on niin kovalla, kun sen saa. Gainiin mä en koske. Janitorial drone patrols the hallways, executing its adaptive planning software to track down dirt. Nah, my apartment building's already got one. Turhaan kyllä tossa varmaan pyöri. What do you make of this, Max? My parents' old bot used to spend much more time in the charger than doing its job. I kept telling them to get a new one, but they never like to spend until they have to. The dock in the wall where the autonomous vacuum cleaner gets its power and offloads its waste. There is a notice above it. The management thanks you for allowing the sanitation machinery and staff to continue their work by not obstructing the docks. Yes, yes. Magnetic base. An adjustable magnetic coil, previously used to keep a piece of art floating in the air. Niin se otti sen tosta noin. That's not going to fit into the charging dock. Tää sen rutisee siinä. Okei. Panoramic fish eye camera. Vanderwall, you there? Multivissu. You sure he's in? He told us to meet him here. Central hasn't logged any departures from this floor since this morning either. Se oli muuten sillä... Täällä Pystyisikö mä lukemaan täällä mun sähköposteja? En. Se mun sähköposteessa oli siltä joltain Vanderwallilta joku aika äkäinenkin viesti. Varsin Cesium. Okei, se... Jos mä ammun siihen... Hey, Charlie! Go and punch your food machine at home if you really feel like some Luddism. Mä sitä naista halunnut ampua. Hey, Charlie! Go and... Se ei halua... Se yksi rutisee. That's not going to fit. Okei. Täällä magneettibaseillä nyt jotain pitää tekemään. It doesn't need magnetizing. It doesn't need magnetizing. It doesn't need Tähän se lähtis tekemään, mutta sit tulee toi teksti tossa. Siivousrobotti olisi kyllä aika näpäkkä.
Se olisi kyllä ihan totta. No longer floating art. These windows won't open. Tänne ei vissiin pääse. Joo, tulevaisuudessa... We haven't got time for this, Gil. I don't think he's answering. 2087 muistaakseni oli vuosi. Hey, Max. What's up? You've got a brain for wetware systems, right? Don't you mean full of wetware systems? This isn't just me being offensive. Can you have a word with the door controls? I'll see what I can do. Got it. I reset the password. It's now password 1. I'm just glad you're on our side now. Damn straight. I could probably make a lot more money if I turned to crime. Kattelin viikolla äijän vanhoja vlogeja, tuli hullut nostalgia-fiilistä. Mä saan saavutuksen. The right one for the job. Morstuvan matalontti. Vlogimeininkeja. Hey! Prostitute! Gil, you in here? Oh, excuse us, miss. I'm Dr. Regis. This is Dr. Lau. We're cell agents. Miss, are you all right? Regis, this is a synth. The look on your face is priceless. It's a very expensive one, but it's still a synth. And apparently out of charge. Something else about it bothers me more. I know. I sure hope that isn't blood. Jääkaappi. Mikäs toi on? Food machine. Ja siisti kyllä, kun vissiin keskellä peliäkin olevat jutut voi johtaa erilaisiin tapahtumiin pelissä, kun oli tuo pommiepa. Siis se voi olla kyllä joo. Drinks machine. Made. Hello? I think I know what's wrong with it. No, mikä? Kerro. That's a very Jealous? She's not my type. What do you think they use her They may be married, but I wouldn't put it past them using her for other things than cleaning. There's a product marker on its back. SNS Synthetics. They're not showing up on a net search. Maybe Vanderwall has more info on his terminal? Good idea. We can see if we can get their help in extracting more from this machine. See? I'm not just a pretty face. Let's go to the terminal then. Sitä tarvii käsisydämin. Our special place. Incorrect. Scroll up. Miksei tohon tuu mitään? Okay. Wine rack. Howdy, partner. What can I get y'all? The usual. Vodka. On the rocks. Twist of lime. Regis? Fine. Make it 2. What do you do here then? Why, I'm the bartender. I fix up drinks for the fine folk who live here. Anything else? Anything else? Heck, drinks is a whole lot of stuff to know. Why, I'm the foremost expert on fine drinking in these here parts. So if anyone wanted to know what to put into a drink... They'd come to me, sure as shooting. Okay. There's been a bit of an incident. You don't happen to have seen what went on. Hey, mister. I don't just go blabbing my customers' secrets like that. He's bluffing. He never saw anything. You're just bitter you never left that wall. Hey, it's a fine job I have here. I ain't seen nothing since Mr. Vanderwall got his wine out of the rack this evening. Tää on PC-peli. Löytyy Steamista. 19,90 maksu. I'll speak to you later. I'll keep your tab open. En muista, just äsken ostin. Oli vissiin 14,99. Just perkele ostin, enkä muista paljon maksu. Is this refrigerator locked? Who the hell locks a refrigerator? Maybe they've got really expensive tastes. Although, they've got the food machine as well. Perhaps they've got something else in there. Siellä on dead body. Hi, I'm Sheppy. Oh, what God. What can I get for you? T-H-E. What are you? I'm Sheppy, your friendly food helper. All right, what's this machine you come in? This masterpiece is the T-H-E Foods Gourmet
long-range comestible synthesizer. It's the best thing since sliced bread, which it even makes. Sounds like it's trying too hard to be helpful. I like helping. Helping is fun. Okay, What's the difference between you and the one I've got at home, the J115? I'm much newer. My dynamic protein stereolithography system means I can make nearly anything. I've got so much more flavor treatment. I can make just about any taste you desire. What if I wanted some of that protein slop that mine makes? Ugh, I'm sorry, I can't do that. But how about some truffles? It's a snob then. What's on the menu? If you're feeling peckish, Rikkailla on vähän omalla se jutut. White wine sauce. Or how about some nice tarte à l'orange? Sounds better than what mine can do. Or if you want some of Mr. Gill's favorite, I can always make toaster pastries. Okay. How expensive are you? How much did you set the Vanderwalls back then? I'm only 410,000 quanta from all good retailers. That's more than I make in a year. These people can apparently afford the finer things. Joillain on. Can you make Texas strip dumplings? The best. My grandma would contest that. Okay. Never mind. Bye! Bye! Okay, stairs. Mennään stairs. Miten se sen muijan THC teki vaan? Se on kato varmaan halvin mahdollinen. What the hell happened in here? Did someone get to Vanderwall before he could talk? Maybe it's a domestic gone bad? The blackmailer said nothing about this, possibly didn't even expect this themselves. Still, you need to find what they demanded before the whole apartment is picked apart by forensic drones. We should check around first. What? We need to get a look at it ourselves before the crime scene people wreck it. Wreck it, Ralph. I'm not sure. Absolutely not. Okay. Good idea. Really? Well, yes. Who are you and what have you done with Charlie Regis? What do you mean? You're unusually cavalier today. You got something on your mind? I mean, I know you don't usually care what Central thinks about regulations, but... This time, I think it could help us get a lead on our investigation. Besides, all the time we waste, the minejacker may have found their next victim. I like this, Regis. Let's get investigating. You feel glad that Max suggested it, and not you. Now you have the free reign you need to find that the device is the voice wanted. Okay. Photo. Old-fashioned chemical photograph in a silver portrait sits by the bed. Control pad. Ugh, body parts. It's like they had an industrial accident. In the bedroom? Mm-hmm. It's like they had... In the... Mm-hmm. Body jacuzzi. This is Dakari Vanderwall, Gil's husband. I can see 4 gunshot wounds in his chest. It was either these or he drowned, but that's kind of academic at this stage. Okay, jacuzzi. Jacuzzi sits in the corner of the room. You wonder what kind of a man needs to have a pool quite so readily available at all times. I have no idea who that's supposed to be. Shall I trance it for you? There's no such thing as comfortable ignorance anymore, is there? Huh? You old people are weird. Paskan näköinen poreamme. Kyllä mulle kelpaisi. Vois suoraan tätä sängystä hypätä sinne. Body parts, body parts. Hassun näköinen matto, vai mikä tuo nyt ikinä yrittää ollakaan. Noinkaan ei pääse käsiksi. It's like they had it in the... Voiko näitä ottaa, näitä body partseja? Picked up a hand! THC! Tietenkin! It's definitely his hand, but the system won't recognize it. Not recognized. Okei, se oli väärän tyypin käsi. Sanoin nyt saatella, mun pitää irrottaa siltä Vanderwallilta se käsisi. Onks täällä I think I'm carrying as much of Vanderwall around as I want to. Jännä, että se ei sitten tosta Vanderwallin kädestä auennut toi systeemi. Hyppää sinne 3 tyttössä viereen joka aamu. Kyllä, siellä me kylvettäis kuule. Kohta darkkia, niin on, 12 minuuttia ja stream viikon viimeinen osa pätkähtää käyntiin. Joko se meni se Tiibetti-peli läpi sitten.
Darkil siellä. Please ensure there are no obstructions to opening your THC system's floor drobe. Okei. Jännä, että se siitä kädestä ei muka sit niinku... Not recognized. Our special place. It's definitely his hand, but the system won't Onks mä häpälää tällä kädellä tätä meidän? Hey, what do you make of this? Charlie, she's not going to answer you. Not when she's out of charge like that. Yeah, I knew that. Sure. Elikkä tuon aina pitää saada ladattua niin jollain. Hey, what do you make of this? Yeah. Okei. Mitäs mä ammun sitä vähän taas sille joltkanilla virtaa? Do you think I can recharge the synth with my stunner? Afraid not. There's a layer of fake skin in the way. Depending on where you did it, you'd probably just burn out the more delicate systems. No, Lao, hey, Max. Kerro mitä pitää tehdä. Central body. Any idea what's wrong with the maid? I couldn't even get a return signal out of it. My guess would be that it's run out of power. Any way we can fix that? It's supposed to charge itself, but apparently it hasn't managed to do that. How? We can't haul that thing to a socket. We'll have to charge the power cell itself. In a platform like that, the cell's usually in the upper torso, about where the heart would be. You reckon that'd be easier to charge? It's only about as big as your fist. Just have to get it out of her. Oh yeah! Oh yeah! Keep at it, Max. Can do, Regis. Tukee käteen naisen sisällä. Morjesta, Lassi. Morjesta. Okei, mulla ei taida olla mitään. Hello? I think... Miten mä pääsin siihen naiseen nyt käsiksi? Mulla ei ole mitään puukkoa tai mitään. Millä sais sen repästyä sieltä pois. Hey. Not... Yeah. Miten päästään käsiksi siihen? Exit Brexit. Panorobotti olisi siisti, niin olisi. Se olisi kyllä ihan mahtava. Täälläkään on mitään, millä pääsisi vähän riuhtomaan. Body parts. Coat hanger. No niin, kato, olihan siinä jotain pikseliä. After a couple of tugs, the hanger comes loose. Okei. Päästäks me tolla henkarilla nyt sitten muljuttaa jotenkin se robotti auki? Hey, what do you make? No mitä sä kysyt koko ajan? Charlie... Not... Yeah. Sure. En mä niinku halua siltä kysellä, vaan mä haluan... Okei, ehkä se ei sitten... A steel coat hanger. Until I pulled it out, it was jamming the floor drobe's mechanism. Hetkinen, oliko siellä semmonen Voinko mä käyttää sitä... Mistä tähän näin? Henkari ja nainen samassa laassa kyllä ikinä kuulostaa hyvältä. Vanha kunnon henkaritemppu. That's not going to fit into the chart. Okei. Okei. Mitäs mä tällä naisella? What do you make of this? When I was a kid, I used to make sculptures out of bent hangers. Nearly took my sister's eye out with one. Tää on jännä nainen tää. Hey, Max. Tää What's Max up? Law. Any idea what's wrong with the maid? I couldn't even get a return. My guess... Anyway, It's supposed... how? In a plat... You reckon that... It's only... Okei, miten mä päästän se käsiksi? Hirveästi kaikki. Vois mä muuten... Keep at it. Can do. Tuolla henkarilla pääseks mä tänne... That's not going to get it. Ei, sinne ei päästä auki.
That's not going. Ei. Hey, Matt. What's up? No mitäs What do you think of the apartment? Expensive and tasteless. I'm not keen on the decor either. Hyviä hammasrimeä silloin teillä on No, the actual decor. I tranced an interview. Said his husband decorated it all. Apparently, this is just their city place. They've got a much larger house out in the savannah. So he let Dakari run riot with the design here. Apparently. He should have stuck to swimming. Joo, henkarit on, ne on hyviä itemejä, kyllä. Niillä voi kehitellä vaikka mitä juttuja kaikkiin videopeleihin. Keep at it, Mac. Can do, Reed. Henkari. Hitsi, mä joudun lopettaa. Mä en millään malttais. Joutuu lopettaa kyllä. Hengar. A steel coat hanger. Until I pulled it out, it was jamming the floor drobe's mechanism. Täällä on ollut kyllä rajumpaa meininkiä. I think I'm carrying as much. Mä ystään näitä. What? Hang it up? Abroman, 16 kuukautta putkeen retkoissa. Kiitos todella paljon. Arvostan suorasti. Mitäs Abro-dudelle kuuluu? Voi vitsi. Vitsi. 5 minuuttia. Ehdottakaa joku SNES-peli, mitä ollaan tykittää emulaattorilla. Sunstrides. Ei mitään sellaisia. Toi. Mikäs vittu sen nimi on? Uniracers. Se oli joku toinen Eurooppa-nimi. They've got a refined taste in wines, I imagine. Actually, no. They're all either a couple of years old or fabricated. Weird. Maybe they're doing something to the wine. Like what? Well, say they were also adding amphetamines to it, for example. If they accidentally ruined it, it'd be better if it was a cheaper wine. Se on liian hyvä peli pelatakseen emulaattorille. No ei vaan. Se on kyllä kova. Art. Voinko mä? It doesn't need magnetizing. Mikä se voi tehdä? Hey, what do you make of this? Charlie, she's not going to answer you. Not when she's out of charge like that. Yeah. Yeah, I know. Mitä sä voisit, nainen, tehdä mulle tästä? Do I need to make sure this doesn't get too close to your head? Wetware isn't affected by magnetic fields. Not like that, at least. You're not going to be warping my memory with strong magnets anyway. Okay. Voinko mä yhdistää näitä kahta asiaa? I don't think it needs magnetizing. Exit. Kello lähenee uhkaavasti loppuun. Kouluhommi tässä säätelee omaksun sut radioksi. Noniin. Mä kyllä lopetan ihan just, mutta sä voit virittää Darkin sit seuraavaksi sun radioksi. Kouluhommat sujuu sitten kuin itekseen. For password hint, our special place. Miten sä voit niinku numerot vääntää special place? Ja mitä muuten? Mä en tiedä oikein hiffaa tätä. Call. With hundreds of billions of potential caller numbers. Voiko tähän niinku kirjoittaa? Tähän voi kirjoittaa näin. Kuvakaappaus tallennut. Aha, okei. Okay. Painoin jotain väärä nappula. Our special place. Getto. Mä muuten näin vittu maailman parhaimman rekisterikilven yksi päivä siis mä oon niin kateellinen, miksi mä en oo ikinä ite ymmärtänyt. GHE 770. Siis maailman siistein rekisterikilpi. Jos mä olisin joskus tajunnut ton, mä olisin voinut maksaa sen muutaman tonnin ekstra, että mä olisin saanut mun johonkin Avensikseen vittu Geton rekkarikilveksi. Ja sitten tuli
se pari päivää sen jälkeen tuli vähän niinku leimimpi. FB1, FBI. Mut se getto oli ihan vitun nerokas. Se oli ihan vitun. Sitten se auto oli tyyli joku Kia. Mä en oikein tunne autoja. Äkkiä se jostakin joku kattoo rekisterikilpi haulla, mutta mun mielestä se oli joku. Se ei ollut mikään kallis auto. Voiko olla, että niinku Rei 619 oikeesti? Voiko oikeesti olla, että olisiko tää voinut tulla niinku ilman, että joku olisi ostanut sen? Ei voi mitenkään vittu olla. Kyllä toi on niin ostettu rekkari. Our special place. Our special place. Jacuzzi. Incorrect. Lersi. Se olisi kans aika tyylikästä. Joo, Joo, kello on 6. Kello on 6. Tää on mukava jättää tämmöseen niinku jumikohtaan. Mukava jättää jumikohtaan ja sit seuraavan kerran pelailee, niin saadaan sit jatkettua lisää. Mut kiitos tästä! Herra Jumala, että aika meni näpäkästi. Aika meni kyllä näpäkästi. Mahtava peli. Se voi olla, että mä en ehkä malta ottaa sunnuntai asti. Se voi olla, että tässä joutuu pelailemaan tätä peliä vähän niinku viikon puolellakin. Mä en usko, että mä pystyn venyttämään. Tää on aika mielenkiintoinen. Pääsi kyllä aika nopeasti meikäläisen päähän sisälle tää peli. En mä saatana voi pitää mitään viikon breikkejä tän kanssa. Palaillaan tän pelin pariin. Tää on ihan vitun loistava peli. Palaillaan viikolla. Mut kiitoksia kaikille katsojille. Hyvät sunnuntai-illan jatkot. Darkki aloittelee siellä ilmeisesti oman stream-viikkoisen viimeistä lähetystä. Joten menkääpä sinne. Darkki hyödymies. Mut joo, kiitos hei seurasta ja nähdään taas ensi kerralla. Ehdottomasti tän pelin parissa. Technobabylon. Jeez, mikä peli. Mut joo, kiitos. Nähdään ensi kerralla. Se on moro! Bless.